Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärin podcastin jakson pariin. Tässä jaksossa mulla on vieraana lokeroimaton renessanssimies Ilkka Tiainen. Ilkan kasvot ovat saattaneet jäädä ihmisten mieleen monesta eri paikkaa. Osa muistaa hänet keskustan puheenjohtajaehdokkaana, osa taas Alfa TVn juontajana, VKK-puolueen ex-varapuheenjohtajana ja osa taas PosiTV:n kantavana voimana. Tässä keskustelussa me sukellamme hieman viime vuosiin ja tähän kuluneeseen 2020-lukuun. Summaamme hieman viime vuosien tapahtumia, läpikäytyä historiaa ja pohdimme mihin me olemme mahdollisesti matkalla. Joten tervetuloa tämän mielenkiintoisen juttutuokion pariin. Mutta tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun podcastista ja tästä mun kanavasta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista – ja jos sä tykkäät tästä meidän juttutuokiosta, niin laita tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Mutta pidemmittä puheitta sukelletaan jakson pariin ja tällä kertaa vieraana Ilkka Tiainen. Moikka vaan ja Tervetuloa tämän tuoreen Väärin podcastin jakson pariin. Jälleen kerran on podcast ja ukkeli tien päällä ja nyt ollaan alavuudella ja mulla on vieraana Ilkka Tiainen. Tervetuloa podcastiin Kiitoksia paljon ja tervetuloa Antti tänne syvään etelään. Niinhän sä sanoit, että nyt ollaan niin syvässä etelässä. Kyllä. Mä ajattelin, että sä oot Panjon kanssa mua vastassa ei vielä Tetsonikin ole jäässä tällä hetkellä, että nyt mennään ihan karvohatulla. Joo, katsojille ja kuulijoillehan voi sanoa, että niin napsahti kyllä aika rapsakat kelit, että mitähän tuolla on melkein 30 pakkasta. Joku käänti termostaattia. 30 oli aamulla. Että... Joo, joo. semmoinen aika, aika mukava, mukava, keli, mutta niin... kiitos, oli tosi mahtava tulla tänne sun vieraaksi ja mehän ollaan juteltu tästä varmaan, joskus joulukuussa mä varmaan laitoin sulle viestiä, että, niin, varmaan joo, joo. että olisi tosi kiva tehdä podcast Ja vähän kummallekin tuli semmoinen, että tehän liven, joo. että ei tehdä etäyhteyksin. Niin. Nämä on niin aina, aina, kivoja kohtaamisia ihmisten kanssa. Kyllä. Mutta tota, lähdetään nyt tällä. Pääsit olemaan haastateltavana kerrankin, niin tota, tämä perinteinen kysymys, mikä mulla on ollut kaikille vieraille, niin jos siellä nyt sattuu olemaan uusia ihmisiä, niin kaikessa laajuudessa ja sillä syvyydellä, kun haluat vastata, niin kuka on Ilkka Tiainen? Se on, äh, mä itse määritellyt, että mä lokeroimaton mies. Eli äh, on omasta mielestä tehnyt, tullut tehtyä ja elettyä sen verran. Monipuolinen elämä, itse asiassa todella huikea elämä, jos sitä vähän ajattelee taaksepäin ja huikeinta se on nytkin, nytkin. mutta on hyvin vaikea määritellä sellaista lokeroa, että jotkuthan määrittelee itsensä työn kautta tai jonkun muun asian kautta, mutta jos ajatellaan esimerkiksi työn kautta, niin olen tehnyt niin monia asioita, että ei siinäkään oikein voi panna yhteen lokeroa. Ja että yksi näyttelijä tuttu aikanaan, kun hän juonti mut lavalle, niin hän mies että Ja se kolahti myöskin sillä lailla, että kyllä me niin sellaista tietynlaista renesanssia tässä eletään. Ja koen niin no, tämän koko renesanssiajatuksen niin kuin erittäin mielenkiintoisena. Että jos nyt määritelmäni niin lokeroimaton renesanssimies. <coughs> Joo. sekin olet ollut niin, kuin niin, niin monessa eri asiassa mukana ja mä just mietin, että kun mä yleensä niin kuin alkujuonnossa niin kuin sanon, jonkun tittelin, mutta säkin oot, niin kuin, sä oot, ehtinyt olla yrittäjänä ja maanviljelijä ja media-alan yrittäjä ja dokumentaristi ja politiikassa mukana, että se on vähän vaikea määrittää edes. Että. Se, on se, se on just se, että, että, että mä oon tosiaan mä oon ensimmäisen yrityksen Perustanut 17-vuotiaana siis oman yrityksen. Mä aloitin myymään aikana jäätelöä tuossa vastapuolella tuota, Route 66 eli tie 66 varressa 11-vuotiaana kesäsi. Ja, ja tota, sitten 17-vuotiaana perustin tietokoneita myyvän yrityksen. Ostettiin komponentteja, ja. koottiin tietokoneita ja tehtiin hyvin alkeellisia ohjelmista ja tehtiin muun mm. muassa radiojen mainosaikamyyntiohjelmisto ja muuta. Ja oh. sitten, sitten tota, mutta käytännössä siitä omasta yrityksestä tällaiseen pieneen Seineokilaiseen IT-yritykseen, verkkoyritykseen, joka oli Nick-tietoverkot, jonka sitten osti Saunalahti Oulu, josta sitten tuli JP Group. Ja mä pääsin mm. niin 18-vuotiaana elämään IT-kuplan niin aikoja. Ja sen näin sen, niin kuin sen nousun ja romahduksen ja ja tuota, sitten, sitten tota jatkoin tuonne, olen siis käynyt Steiner-koulun. Että se tietysti määrittelee hyvin paljon sitä niin ajattelua, että Steiner-koulussa isä opiskeli aikanaan Saksassa Steiner-koulun opettajaksi. Ja sen takia olen muuttanut viisivuotiaana Saksaan porukoiden kanssa. Ja Just. hetkinen kolme, vuotta kolme tai neljä vuotiaana. Että siitä tuli mulle niin tavallaan toinen äidinkieli Saksasta. Ja. Ja tuota, sitten kun palattiin, palattiin aikanaan Suomeen, niin isä rakenti sitten kavereiden kanssa tuonne Seinäjoelle Okei. Okay. ja, ja mm, mä oon kyllä hyvin kiitollinen siitä, että mä sain niin kuin opetuksen siellä, että, että se filosofia on sellainen, että tehdään hyvin paljon käsin, tehdään itse kirjat, mm. ei ole mitään numeroita eikä muita. Ja, ja, ja siis tehdään itse vaatteita ja huonekaluja ja moottoreita ja, ja, siis korjalla ja siis kaiken mahdollista, että se tavallaan näytetään sille nuorelle ihmiselle kaikki mahdolliset spektrit taiteesta, Joo. soitosta, tanssista. Mä olen näytellyt vanhaa Shakespearea alkuperäisenglannilla <laughs> ja nuorena ja, ja niin kuin, soittanut viuloa ja kitaraa ja kaikkea muita. Et se, se niin tällainen tanssinut ja, ja, ja et, et, se, niin se taide käsillä, käsillä, tekeminen ja sellainen kasvatetaan sellainen kykenevä itse ajatteleva yksilö. Ja. Et se, on se, niin kuin se filosofia siinä. Ja, ja, ja se, se, on ollut sellainen hyvin merkittävä tekijä itselle, et siitä on tullut sellainen ajatusmaailma, että sä voit tehdä ihan mitä vaan, jos sä niin paneudut siihen. Joo. Se on kyllä niin tosi mieli. Mä en tiennyt tota ollenkaan, ja. että sulla on tuommoinen steiner tausta. Ja, ja tota, mulla oli vähän semmoinen, mä olisin melkein halunnut steiner koulu. Mulla oli, oli vähän semmoinen, että mä juttelin porukoilla joskus ala-asteella. Koska tota mun, mun, mun tota ala paras kaveri pohti sitä. Ja sitten totta kai, kun siinä jäässä ollaan vähän niin kuin paita ja perse, mm. niin se oli mullakin, että pitäisikö, pitäisikö vaihtaa sinne Steiner jos, jos, hän lähtee. Ja, ja Ei olisi ollut välttämättä huono, huono vaihtoehto sekään. Että niin. Joo, kyllä, mä, kyllä mä niinku sitä suosittelen. Ja sitten kun mä katson tietysti niinku omia lapsia Joo. ja he käyneet he tätä perinteistä, perinteistä koulumaailmaa, niin kyllä, mä niinku harmittaa se, että tavallaan, että heillä ei ole niinku sitä samaa mahdollisuutta, mikä itsellä on ollut silloin. Tämä että, mm. että, että on tällainen hyvin institutionaalinen sanoman oppikirjat, hyvin sekavia. Mm. Opetetaan pienille, että paljonko on kaksi omenaa plus kaksi päärynää. No, oikea vastaus on siihen, olisi neljä hedelmää, mm. mutta, mutta heillä se oikea vastaus on neljä. Ja sitten kun sä menet yliopistoon, niin ensimmäinen asia, mikä opetetaan, että päärynäitä omenoita ei voi laskea yhteen. Mm. Et niin kuin plus mm. sitten, no, Tästä voisi keskustella paljonkin, mutta siis. Se on kuitenkin todella tärkeää, että miten lapsia nuori kasvaa ja minkälaisen ajattelumaailman saa. Ja olen sitten tietysti koettanut sitä itse tuoda sitä omaa ajattelumaailmaa omille lapsille, vaikka he ovatkin tavallisessa perinteisessä koulussa. Mm. Joo, mä, mä oon monesti niin kuin, ehkä niin kuin omissa ulostuloissa puhunutkin siitä, että kyllähän se koulujärjestelmä, niin sehän on tietyllä tavalla se kansalaiskoulu missä sut hmm. koulutetaan tähän systeemiin ja siihen ajatteluun, ja kun se on vielä niin pitkä, hmm. että jos ajattelet, että peruskoulu on se yhdeksän hmm. vuotta, ja hmm. aika monet käy lukion siihen päälle, niin se on 12 hmm. vuotta. Kyllä. Sitä kansalaisohjelmointia ja se ajattelumallin omaksuminen, mitä sä just selitit tuossa. niin... Kyllä. Mä en tiedä, niin onko se Steiner ehkä niin kuin, tavallaan siellä sun ohjelmointihäiriön koska... On, se vahvasti, on, se vahvasti <laughs> siellä, on joo. se vahvasti siellä. Ja sitten siinä on myöskin sellaisia asioita, että meitähän siis niin kuin, totta kai mä olin toisella luokalla ikänä, siis aloitin Seinäjoestainen koulusta ja sitten aikanaan Vaasan, Vaasan tota, kävin siis Saksassa aina lukioista, aikanaan kirjoitin Vaasasta. Niin, niin, niin meitähän niin kuin pilkattiin aika rajusti sitten niin kuin muiden niin kuin tavallaan peruskoululaisten puolesta, että et, et, et pidettiin niin kuin, yksinkertaisina ja, ja, ja ta, ta, tyhminä ja kaikkea muuta. Että myöskin siinä niin kuin kovettu sitten jo niin kuin nuoresta pitäen siihen, ettei nyt hirveästi ollut väliä, jos, <coughs> jos joku tulee niin kuin, haukkumaan sillä perusteella, missä koulussa sä oot. Ja usein perustuu esimerkiksi siihen, että ja meillä oli, mä muistan, että meillä oli yksi, yksi luokkakaveri, joka oppi vasta kuudennella luokalla lo, lukemaan, mutta hän osasi muistaakseni ekalla tai tokalla luokalla purkaa ja koota mopon moottorin. Se, se opettaja ei niin kuin, hän ei jää luokalle, vaan se opettaja jokainen tulee niin kuin siinä omassa tahdissa. Ja tämä oli sitten näille muille koululaisille niin kuin sellainen, sit, mihinkä niin kuin tartuttiin, että hei, ettei hän siellä niin kuin edes osata lukea, yeah. lukea tai, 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 tai muuta. Että et, et, ne oli usein tällaisia niin kuin, perinteisiä, ähm, joku huhu kiertämään ja sitten, sitten tuota, oikeastaan vasta sitten rippikoulu aikana. kun mä menin poikkeuksellisesti tällaiseen lasketteluriparille, niin siellä mä olin sitten ainut tavallaan Steiner ja siellä oli sitten kaikista muista kouluista porukkaa, niin sitten se niin ystäväpiiri laajeni hyvin paljon, paljon ja, ja sitten, sitten siinä ei niin kuin enää ollut sellaista, ja vastakkainasettelu, vaan päinvastoin se kääntyi vähän tällaiseksi jopa kiinnostukseksi, että ajaa, että teillä tehdään tollasta ja tollasta ja tollasta ja okei, okay, okei. Okay. me tehtiin siis itse, sun pitää itse oppia kasvattamaan ruoka, tehdään itse leipä, itse paidat, housut, sukat, niin itse sidotaan kirjat, tehdään paperi, tehdään kynttilät, just tehdä, niin kuin mä sanoin, tehdään huonekaluja, instrumentteja, tanssitaan, näytellään tosi paljon musiikkia soitetaan ja muuta, että se, että se niin kuin valtava spektri, jos sitä verta, vertaa tuohon niin tavalliseen lukujärjestykseen. Mm. Joo. Joo. mä mietin. Mulla on se nahka parkkiintu siellä niin ala-aste iässä, että kun, jos yrittää niin kuin pohtia sellaisia kohtia, että, että, niin kuin, että, mikä se on, mikä on tavallaan saanut sen epäsopinnaisuuden aikaa mm. tai sen, että ei jaksa välittää, mitä mm. muut ajattelee. Niin mä muistan, me aloitin, tota, mä olin kolmannella luokalla, niin me, tota, me asuttiin Oulussa suhteellisen keskustan alueella Intian kaupunginosassa. osassa ja oululaiset sen, sen tietenkin tietääkin. Ja mä, tota, mä aloitin myllytulli ala ja kun mä kolmannen luokan syksyllä me muutettiin Kastelliin ja se oli semmoinen, No, se oli silloin rakenteilla oleva kaupunginosa. että niin, osittain siellä oli totta kai niin ja rivaria, mutta siitä oli myös sitä peltoa ja jotenkin se, toiset lapset oli kurapuvuissa ja mä tulin niin farkuissa, niin, niin, se oli heti silleen, että kuka kukas, kukas tämä kaveri on. Ja, ja sitten mä muistan, oliko mä neljännellä luokalla, niin silloin jos tuli noin joku veturimiehet heiluttaa leffa, niin sit on niin mä tulin kouluun, niin oli repale farkut ja flanelli ja mä olin ottanut korvikseen ja siitähän se alkoi, että, <laughs> et tavallaan ei, ei edes halunnut niin kuin, niin kuin soveltua tai siis olla samanlainen kuin kaikki muut. Ja, ja mä en tiedä, että tämä meidän järjestelmähän painaa. painaa. Niin kuin siihen samaan muottiin, että ole samanlainen, äläkä erotu millään tapaa ja edusta samoja mielipiteitä kuin kaikki muut. Ja... Se on just näin. Ja nyt jos ajatellaan niin kuin esimerkiksi, äm, miten mä oon sitä kuvannut, on sillä lailla, että jos sulla niin kuin nousee se pää tässä tavallisessa koulusysteemissä sieltä, niin se on sellainen leikkuri, joka sitten käy hyvin nopeasti. Ja jos ei se käy sen instituution puolesta niin tämä muu luokka on jo opetettu siihen, että sit se käy niin kuin sillä, että se erilaisuus koitetaan niin mitätöidä. mitätöidä. ja samoin lahjakkuus. ehkä se suurin virhe mun mielestä, mikä tämän koulutuskulttuurissa on se, että ei pyritä niin kuin vahvistamaan niitä lahjoja, mitkä siellä, niin kuin, koska meillä jokaisella on lahjakkuuksia ja me jokaisella on, on niitä. Et, et pyritään niinku tasapäistämään, tasapaksuistamaan ja, no. ja saamaan tällainen niinku hyvä veronmaksaja orja sitten yhteiskunnalle. Mm. Sehän se on. Mm. Sehän se on se systeemi ja jotenkin, että sut saadaan aika näköalattomaksi melko varhaisessa vaiheessa. Kyllä. Et mäkin on miet mä ja se mistä mä sanoinkin sulle, että mä haluaisin jutella ihan niin kuin myös tää, 2020-luku, koska täällä on meille kummallekin melko myrskyisiä vuosia tässä, paljon tapahtunut ja muuta, niin jotenkin mä huomasin vielä niitä rippeitä siitä näköalattomuudesta aika paljon, että vaikka oli itsekin opiskellut ammattitaiteilijaksi, niin sit että no jos et sä siinä tavallaan palkkaorjuudessa niin kuin tuotannosta toiseen tai jossain talossa kiinni, niin mitä sä tekisit elämällä? Ja monilla ihmisillähän on, vaikka tuossa niin kuin muuhunkin korona-aika oli esimerkiksi sellainen, että monet niin terveydenhuoltoalan ihmiset oli muuhun yhteydessä. Ja sitten se, että jos mä en ole töissä, niin mitä mä teen? Mm. Et ei tavallaan niin kuin, se, se, näköala on semmoinen tosi, siis syntyy se, että tämä on se kupla, missä mä elän ja se, määrittää, niin kuin se tavallaan, se ulkoiset tekijät määrittelee sut hyvin pitkälle, että se on sosiaalisesti rakennettu todellisuus, missä se sun niin siis todellisuus rakentuu itse asiassa, se ei lähde sieltä minuudesta vaan se lähtee niistä ulkoisista asioista. Ja kun kysytään, että kuka minä olen, no, minulla on tällainen työ ja se niin tulee se ensimmäisenä se, että mitkä ovat ne ulkopuoliset määritelmät, jotka määrittelevät sinut. Mm. Ja siihenhän sut koulutetaan. Niin pienestä pitäen viihdeteollisuus jatkaa sitä. Ja media jatkaa sitä, ja, ja sun yhteiskunnallinen asema perustuu tavallaan siihen, että kuinka sut on ulkopuolisesti määritelty. Mm -hmm. Nää nah, joo. Joo, ja no, ne, ne, ne epiteetit muuttuu sitten jotenkin. En mä tiedä, mulla, mä tajusin, että mulla oli vähän semmoinen kultainen linna niin kuin rakentumassa itselläni tuossa niin hyvää vauhtia. Että, että oli tavallaan, niin kuin, oli kuukausipalkkainen työ. Ja, sitten niinku ihan nämä vanhat puolueet vähän niinku kyseli mua kuntapolitiikkaa ja niinku mä ihan tämä hullu otin niin, niin, sellainen, että että sitten kun sä kiskaset itse siitä niinku ihan täysin irti, niin sitten myös se herää väkisin se kysymys, että no kuka mä oon ja mitä mä teen ja vähän eilen lanseerasin tän, että voitaisiin käyttää tätä vapaa mies. Kyllä. termiä, että kun mm. ei ole mitään menetettävää ja ei ole mitään, mikä rajoittaa sitä niin kuin Kyllä. omaa mm. olemista. Vapaalla miehellä ei ole presidenttiä. näin, näin. <laughs> vielä ei ole varmaan, mä, mä, yritän saada että jakson niin äkkiä ulos, että ehkä vielä, vielä, ei ole kuultu, niin kuin, että, että kumpi herran nyt on sit valittu? Niin kun... ei, ole, ei, ole, minun presidentti. Vapalla vapaalla miehellä ei ole presidentti. Että kyllä tämä, niin kuin, onhan tämä ollut huikea aika tämä 2020-luvun, mulla oli sellainen onnekas tapahtuma, onnekas epäonnekas, epäonninen tapahtuma 2000. kun mä täytin 30 ja vaimo osti syntymäpäivän tuota syntymäpäivälahjaksi matkan New Yorkiin. Ja mut oli kasvatettu niin tällaiseen niin kun, tässä niin kun suomalaisessa, ne he, te jotka ette ole kasvanut 90-luvulla, niin, niin, on niin, niin, se hyvin anti-amerikkalaiseksi. Mm. Et, asuttuja vaikka missä ja, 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 ja reissattu niin kun, asiat ja muut moottoripyörällä ja muut, mutta en ollut käynyt Amerikan Yhdysvalloissa. Ja. Et mulla on niin kasvatettu se paha imperialistinen tuota, USA ja, <coughs> ja <coughs> sitten vaimo, vaimo New Yorkiin ja tota, Apiuka asuu Washingtonissa ja Marylandissa ja, ja tota, mä olin siellä, että miksi kukaan kertoi mulle, että on tällaista. Että, et, yeah. tota, si siellä tuli niin kuin sitten heras tämä oli hyvin menestyvä firma, firma, silloin, jonka mä olin sitten tota, fuusioinut kilpailijan kanssa ja, ja tota, olin siinä suurimpana omistajana. Meillä oli tällainen mediayhtiö Helsingissä perustin se aikanaan 2007 ja se niin Helsingissä vuokraamaan viitosella päivä auton, uuden niin kuin, auton. Nämä Ne autot oli mainosteipattu. Ja meillä oli niin kuin, maailman suurimmat brändit asiakkaana ja Suomen suurimmat brändit. Ja meillä oli liikea. Johnson ja Johnson, Pfizer oli meidän asiakas, <laughs> tota, Marlit, Arlat, Valiot, Fatserit, niin kuin, Mersu, Opeli siis ihan, ja me tehtiin siis heille kaikki. Me, ohi, me oltiin mainostoimisto, mediatoimisto ja media. me ohitettiin kaikki maailman suurimmat mainostoimistot, mitä kukaan muu ei pystynyt tekemään. Mutta koska meillä oli median auto, me sanottiin, että noin teidän toimistot ei osaa suunnitella niin auto, automainoksia. Ja me päästiin sillain suoraan ja se oli tosi hieno ja kannattava firma. Ja se on vähän sama, että kyllä se ego, ego, oli niin kuin, Sanotaan <tuh> näin, että, että tuota, nöyryyttä oli opittava ja, ja, ja tuota, sitten siinä 2012 mä päätin, että mä lähden toteuttamaan yhtä unelmaa, että, että mä lähdin niin elokuvatuottajaksi elokuva ja ohjaajaksi mm. ja lähdin sitten tekemään tästä ensimmäistä omaa isoa, isoa produktiota. Tuonne, tuota, kuvattiin Euroopassa 11 eri maassa ja tehtiin tällainen, ensin se oli työnimeltä Europe 2020, mutta se muuttui sitten Make Europe Great Again, joka julkaistiin. 2018, mutta tavallaan siinä kävi niin, että mä panin kaikki mun varat kiinni siihen elokuvaan ja sitten samaan aikaan nämä, nämä tota ystävät, jotka siinä, tai entiset, entiset ystävät, jotka oli siinä sitten pieninä yhtiökumppaneina, niin ne päätti mm. vetää puukon selkää ja tämä paljastukin huijariksi tämä, tämä tuota vastapuoli. Ja kun nuorin tytär syntyi silloin 2013 ja elokuva oli kuvattu, mutta ei editoitu, ei valmiina, niin, niin, niin äh, siis multa vietiin firma ja siinä meni sata autoa ja mulla oli kaikki firman nimissä Joo. ja tota, jouduttiin muuttamaan ja, ja, ja mä menin ensimmäistä kertaa silloin 2013 elämässä niin sosiaalitoimistoon Hakaniemessä ja. ja mä sanoin sitten, että, että nyt on sellainen tilanne, että, että mä toin vielä, mä muistan kun mä toin niin kuin Firman tilinpäätöksestä otteen mä sanoin, että mä oon maksanut tänä vuonna 670 000 euroa ihmisille palkkaa, että mm. mä tarvisin nyt 20 euroa, että mä saisin niinku ruokaa, että just on lapsi syntynyt. Mm. Ja, ja menin varmaan ensimmäistä kertaa elämässäni bussilla sille, sosiaalitoimistoon ja, <laughs> tai DSL, niin kuin sanotaan, ja, ja. se virkailija katsoi ja rupesi nauramaan, sanoi, että sä oot yrittäjä, et sä saa mitään. Niinpä. Ja, tuota, Silloin, silloin tuli niinku kyynensilmä, ja, mä, ja mä sanoin siinä, niinku, että mä tarvinnut sen 20 euroa, että mä saan niinku ruokaa. Että älkää nyt viittakaa, että mä oon maksanut niinku miljoonia veroja tähän maahan. Ja mä en ole ikinä pyytänyt mitään. En, mm -hmm. niinku, en, en työttömyyskaikoksenkaan mitään päin vastaan, että mä aina niinku työllistänyt ihmisiä. Mm -hmm. No sittenhän sit niinku helty vähän se virkailija ja antoi tällaisen pilon paperia. Ja sanoi, että jos nää täytät, niin sitten saat. Mm -hmm. Sitten mä katsoin sitä ensimmäistä sivua, siinä luki, että pitää olla välintilipäätös. Sitten mä sanoin, että tämä maksaa 4000 euroa tämä välintilinpäätös. Jos mä nyt soitan tilitoimistoon. Mä sanon, että se pitää olla. Mä sanoin, onko niin, että, mä sanoin, että, niin, että, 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 se on ihan oikeasti. Ja sitten mä rupesin selamaan vaimon pankkitiliotteet, mun pankkitiliotteet. Siis aivan loputon lista. Niin sitä. Ja sitten sit mä löin ne paperit pöytään ja lähdin pois sieltä. Mä sanoin, että okei, okay, että... tämä niin on se yhteiskunta, se hyvinvointivaltio. Et, että niin tämä on se kiitos, että sä oot niin ollut alaikäisestä lähtien yrittäjä maksanut veros ja muuta. Ja, ja tota, onneksi oli sitten vielä sellainen tilanne, että, että, että tota, mä pystyin niin hakkaamaan metsää ja saamaan sit sitä kautta niin se, mikä ei ollut ajatus. Ajatus oli, että olisi olis niin kerryttänyt omaisuutta, mutta sain, niin Sain sieltä ja sitten piti lähteä niinku rakentamaan kaikki uudestaan alusta niinku, mm. ö, nollan alapuolelta tavallaan, että mentiin niinku isosti miinukselle. Ja se opetti sellaista tiettyä kyllä niinku, ähm, karaistumista, että sitten kun tämä 2020 hulluus alkoi, niin ei ollut sellainen, niinku, se, se ei tullut puskista, että tavallaan tiesi jo mitenkä navigoida mm. tällaisten niinku, äkillisten muutosten ja muiden ohjeita. Siis valtiohan esti 2020 – yksi multa työnteon ja, ja niin perustuslaittomasti liikkumisen ja työnteon, mm -hmm. ää, koska mä tein ulkomaalaisille firmoille mainoksia, koska se oli paljon kannattavampaa kuin tehdä suomalaisille. Ja, ja tota, mä en päässyt matkustamaan ulkomaille, kun en suostunut. Mä kävin kerran, kerran mulla oli yksi filmi pakko tehdä ja silloin ne pakko testasi, mutta mut, mikä on edelleenkin oikeudessa nyt tämä PCR. PCR-testi valtio vastaan Tijainen, niin, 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 mä jouduin niin sen, ottaa sen pakkotestin, vaikka mä niin kuin, koska muuten ei olisi ollut niin varaa elää. Mutta se oli viimeinen mainos silloin 2021 elokuussa, minkä mä oon tehnyt. Ja tavallaan valtio esti multa niin elinkeinotoiminnan, perheen elättämisen ja muuten. Se oli niin kuin sellainen viimeinen niitä, että mä olisin, että, okay, että, että niin kuin, nyt, nyt niin kuin riittää, että tämä valhe tällaisesta niin kuin hyvinvointiyhteiskunnasta ja demokratiasta ja oikeusvaltiosta ja muusta, niin tukin, että nyt, nyt niin kuin paljastetaan tämä nippi ihmisille, että mikä, mikä tämä niin kuin maa oikeasti on. Mm. Ja, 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 me, me ollaan niin kuin pohjois joka katsoo telkkarista, että kattokaa, tuolla on siellä on asiat noin huonosti. Mutta me ei niinku itse tajuta, että okei, okay, meillä on ehkä vähän parempi ruoka ja vähän paremmat seinät, mutta muuten ollaan ihan pohjois -Korea. Mm. Toi, on, toi on niin iso juttu ja tuossa tuli tosi, tosi niin kuin monta hyvää pointtia. ja Puhutaan tosiaan tästä 2020-luvusta tuossa niin lisää, mutta niin, kun se on niin nerokas, että kun eihän tämä tää, niin 2020-luku, niin eihän tämä ole tuonut mitään uutta, mutta se on tuonut niin kuin näkyvämmäksi sellaisia mm. rakenteita, jotka on ehkä niin kuin aina ollut olemassa mm. siellä alla. Mm että niin kuin puhuttiin tästä kansalaiskoulusta ja siitä, mm. että miten sut kasvatetaan tähän. Mm. Ja sit kun sulle kerrotaan koulusta asti, että meillä on niin lehdistön maailmassa ja meillä ei ole korruptio olemassa. Ja... Laitan nyt siitä, että meille kerrotaan, että me ollaan tasavalta. Niin. Mehän ei olla mikään tasavalta. Eh, eh, niin kuin... Meillähän nykyään ei kukaan enää kerro, että me ollaan taas valta, vaan puhutaan demokratiasta. Mutta missään, mm. siis demokratiasta ei ole ainuttakaan mainintaa Suomen perustuslaissa eikä valtiosäännössä. Mm. Ei yhtä ainutta kertaa. Jos haet sieltä Ctrl-F-sanan demokratia, niin sitä ei ole mitään mainintaa. Mutta kaikki lehdet kirjoittaa, että me ollaan demokratia. Koulussa opetetaan, että me ollaan demokratia. Siis demokratiahan on enemmistön hirmuvalta. Niin. Eli, eli jos 51 ihmistä päättää, että, että ka kaikkien on hypättävä rotkoon, niin silloin demokratiassa myös 49 on hypättävä. Tasavallassa, mm. ä, tasavalta on täysin eri asia kuin demokratia mun mielestä. Yeah. Et tasavalta tarkoittaa sitä, että kaikilla on samat oikeudet ja samat lait. Ja mm. Suomi on siis aikanaan perustettu tasavallaksi. Siitä käytiin valtava taistelu, että tuleeko Suomesta monarkia vai vai mikä hallintamalli tälle tulee? Kyllä, kyllä. Ja, ja meillä ei ole sitä tasavaltaa enää, niin se nähtiin tässä, se niin kuin paljastettiin meille. Et, et, et meillä on tällainen, että jos siellä niin tota, Sivan kanssa päättää, että, että nyt ollaan nollattu perustuslaki, niin se on nollattu. Ja se on ihan sama kuinka moni meistä nostaa kättä, pystyy valittaa oikeuslaitoksiin muualle, niin, niin se pystytään niin kuin yksipuolisesti lakkauttamaan. Ja sen ei, se ei ole tasavallassa mahdollista. Eli, eli kaikki nämä niin kuin tällaiset sadut ja tarinat, mitä meille selitetään, mitä, mitä me ollaan, niin ne on niin kuin nyt paljastettu ja nythän se, niin kuin se kysymys on, että mitä on Suomi, mikä on Suomi, mitä mm. se on, mm. niin kuin mitä se on, että, että mä, mä, mä olen ollut niin kuin aina hyvin patriottinen, hyvin isämaallinen, mutta samaan aikaan hyvin kriittinen ja, ja tota, nyt mun mielestä se keskustelu, mikä meidän pitäisi käydä on niin kuin se, että mikä on Suomi? Ja sitten myöskin tämä niin, kuin, niin kutsutun niin kuin vapauskentän pitäisi mm. niin kuin istua alas ja miettiä, että mitä me halutaan, että se on. Et, et, et nyt me ollaan vähän sellaisessa tilanteessa, että me tiedetään, mitä me halutaan, että se ei olisi, mm. mutta me ei käydä sitä keskustelua, että mitä me halutaan, että se olisi. Mm. Ja se olisi nyt se, mihin meidän pitäisi niin kuin siirtyä, että me keskusteltaisiin tavallaan siitä, että minkälainen koulutus me halutaan antaa meidän lapsille, minkälaista ruokaa me halutaan syödä, miten me halutaan, että, että, että minkälainen, niin onko meillä jonkinlainen laivalvonta, mm. onko meillä niin kuin, poliisi, jos meillä on poliisi, niin kuka sitä poliisia käskee, kenen lakeja se poliisi noudattaa, jos tuolla on niin kuin, mielenosoittajat, Tuota, vanhukset osoittamassa kadulla mieltään niin tyrannimaisia rajoituksia vastaan, niin mitä me tehdään tuollaisella poliisilla, joka tulee heittää mummot koppiin? Mm -hmm. niin tai, tai, tai niin kuin nyt paljastuu, että, tai on paljastunut näin, että poliisi pyörittää huumebisnestä Suomessa. Nyt tuli just tämä joku seksuaalirikosyhtiö, niin kuin se, että et, et, eihän, eihän niin kuin, et, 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 nämä instituutiot, jotka meillä on tässä maassa, ne on nyt niin kuin paljastettu. Että, että oikeuslaitos on paljastanut asianajajaliitto, on paljastanut itsensä. Älkää ikänä palkatko asianajajaa, mitä tahansa tapahtuu, koska asianajat pitää toisen asianajan puolta ennen kuin sen asiakkaan puolta. Että menkää sitten mieluummin vaikka itse sinne oikeuteen, jos pitää mennä tai hommatkaan lakimies. Mm. Mutta älkää ikänä niin, kuin että, että niin kuin tällaiset, kaikki tällaiset niin kuin, ähm, Ka kaikki tämä niinku sumutus, mitä meillä on tehty, että mitä me ollaan, niin sehän tässä on niinku paljastunut ja, ja nyt se kysymys on, että mitä sitten? Mm. Tämä on tosi tärkeä pointti, koska niinku se, että voi löytyä jonkinä, jonkinlainen yhtenäisyys, niin se vaatisi niinku yhteisen vision. Yhteinen tavoite, yhteyden niin. tavoite ja, se, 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 mm. ja se tavoiteen määrittely on sillä lailla, että sitä pitäisi lähteä rakentamaan niinku käyttöliittymäsuunnittelua, mm. eli tavallaan, että että niin kuin minkälaisessa ympäristössä ja yhteiskunnassa haluan elää. Ja mun mielestä se pitää lähteä täältä niin kuin ensin siitä omasta perhepiiristä ja sitten Kyllä. vähän ystäväpiiristä ja sitten siitä yhteisöstä, on se kyläyhteisö, kaupungin osa yhteisö, mikä tahansa ja sitten se oma kunta ja, ja, muuta, koska ne on vielä sellaisia asioita, missä pystytään vaikuttamaan. Että, oh. että niin kuin, mä oon itse huomannut sen tässä niin kuin nyt, kolme vuotta kunnallispolitiikassa oleena, että, että, asioihin pystyy niin kuin vielä vaikuttamaan sillä tasolla, että valtakunnan politiikassa se on jo sitten taas hyvin vaikeaa, mutta niin kuin pienellä tasolla pystyy, mm. niin kuin sillä alemmalla tasolla. Joo, Joo kyllä, kyllä mä niin näen tolleen, että ei sitä, niin kuin, ja sekin on semmoinen yhteiskuntaohjelmoinnin, kun se, kun se on niin vahvana meissä jotenkin, se, että me kuunnellaan niitä isää ja äitiä ja sitten mm. niitä opettajia sitten ne muuttuu asiantuntijoiksi ja poliitikoiksi. Ja, ja se, että ihmiset odottaa niinku sitä pelastusta tulevaksi jostain tai että tämän mm. systeemin pitäisi niinku tervehtyä. Mm. Mutta mun mielestä terveet ihmiset luo niinku sen terveen systeemin. Että kun se lähtee nimenomaan siitä omasta itsestä ja omasta lähipiiristä ja sitten vaikka siinä niinku kuntatasolla. Niin sitten se rupeaa muuttumaan, mutta se lähtee sieltä. Niillä on se yksilöstä muutos. Joo, joo, jo, ehdottomasti. Et se, se, niinku se ulkopuolista pelastusta ei, ei niinku tule. Kyllä se on sisä, sisäinen työ, työ, mikä pitää jokaisen tehdä. Ja se ei ole sellainen työ, että se loppuisi. Eikä välttämättä sellainen työ, että aina mennään eteenpäin. Se voi tulla takapakkiakin useasti. Mutta se, että se on. Se on niin kuin kaikkein tärkeintä, tärkeintä. ja sitten myöskin sen tiedostaminen, että, että okei, okay, että just, just kun tätä David Webbia haastattelin, hän sanoi sen hyvin, että, että kun nämä kaikki on konstruktioita, ihmisen luomia konstruktioita, missä me eletään, eli, eli rakennelmia. Ja mm. me eletään niin kuin tällaisten ihmisten luomien rakennelmien sisällä ja keskellä, niin mikään ei estä tekemässä toisenlaisia rakennelmia tai irtautumassa niistä. Tai sitten niin kuin tämä Marko Riikka sanoi just, että niin kuin se ensimmäinen askel on se tosi tärkeä, että niin kuin henkisesti irtautuu niistä. Että ei niin kuin alistu niille, vaan henkisesti irtaantuu niistä ja ei niin kuin anna, anna, niiden niin kuin viedä sua, vaan, vaan katselee sitä vähän todellakin niin kuin sivusta seuraavana, seuraavana ulkopuolisena tarkkailijana. Mm. Ja, ja, on myöskin tietoinen siitä, että tämän systeemin tarkoitushan on viedä sun huomio ja energia pois Kyllä. erilaisiin asioihin. Kyllä. niitä asioita on loputtomasti. Mm. On, on, lähtee, lähtee niin kuin salaliittoteorioista ja menee sitten niin kuin päivä Hesariin. Että, mm. että niin kuin mm -hmm. tavallaan, että se spektri on valtava. Sieltä löytyy poliiksi löytyy niin kuin tavallaan se, että Niitä tällaisia niin kuin mustia aukkoja, mihin sä voit hukata sun energiaan ja mielen, niin niitä on niin kuin tarjolla loputtomasti. Ja siinä se työ vasta onkin, kun niitä niin kuin rupeaa tunnistamaan ja käsittelemään omia tunteita. Ja miksi joku ärsyttää ja, mm. ja miksi ärsyy ja kuinka paljon sen antaa vaikuttaa. Koska niin kuin myöskin käsittelemällä niitä asioita, niin mehän annetaan niillä, niillä asioille olemassa olo. Mm. Ja, ja tässä ollaan... Niin kuin äärimmäisen äärellä, että, että niin kuin, ää, valittamalla asioista, niin mehän luodaan se valituksen aihe ja tavallaan vahvistetaan sitä asiaa. Kyllä. Ja silloin se niin kuin, tällainen niin kuin, ei ole muun asia, mietitään ratkaisu yhdessä, mitä halutaan. Lähdetään pienimmästä mahdollisesta nimittäjästä liikkeelle. Juu. että Mikä on niinku se yhteinen asia, mikä me kaikki halutaan. Sitten se seuraava asia, sitten se seuraava asia. Sitten muodostetaan niinku tukia, että tämä on se halu, mitä me halutaan, ja mennään sitä kohti. Yhdessä. Joo, mä, mä kyllä niinku allekirjoitan niin täysin ton, ton kaiken. ja niinku Eilen eile illalla vähän, vähän juteltiinkin sitä, että et mikä se niinku on tällä hetkellä. Mäkin olen niinku sitä pohtinut, että mikä se oma, oma tehtävä on. Mm. Et mä oon paljon. Niinku puhunut siitä niin kuin, niin kuin muutoksesta ja myös niin kuin siitä sisä, sisäisestä niin, niin kuin ilmapiiristä ja tunneympäristöstä, että mistä sä toimit, koska tämä, tämä maailmahan on semmoinen energiavaras, mm. että et kaiken aikaa se sun fokus pyritään mm. saamaan jonnekin ja, ja, ja sut pyritään saamaan niin kuin reaktiiviseen tilaan. Mm. Ja, ja se, että pystyy säilyttämään sen mielenrauhan ja silti sä voit olla aktiivinen toimija tässä mm. maailmassa ja sanoa, että en mä niin tämmöiseen järjettömyyteen suostu. Mm. Kyllä. Mutta tavallaan, että sen ei tarvitse niin viedä sitä tunneenergiaa suulta niin pois. Just näin. <coughs> niin niin tota, se on kyllä niin kuin, se on se on tosi iso juttu. On. Oh. Oh. Tota, on todella monta polkua, mihin, mm -hmm. mihin voisi lähteä mm -hmm. tästä. Mutta mä mietin, että lähdetäänkö medialla liikkeelle, koska mä mietin, että monet, monille ihmisillähän sun kasvot totta kai aikoinaan tuli tutuksi niin kuin Alfa TVn kautta ja Alfa Studion kautta ja tuolta. Miten sä päädyit sinne? Sä lähdit itse tekemään dokkareita ja mitkä polut vei aikoinaan TV-toimittajaksi? Joo, siinä oli tota, 2018 tuli tosiaan tämä Make Europe Again ulos ja, ja, ja Irina Kruunsilla aikana, joka oli elokuvasääntien puheenjohtaja, huuti mulle puhelimessa, että hän pitää huolen, että kukaan ei näe sun elokuvia Suomessa. Mutta siitä huolimatta se voitti sitten tuota Lontoossa ja Amsterdamissa filmifestivaalilla, Amsterdamissa jurinpalkinnon palkinnon ja tuolla Latitude Film Bronssipatsaan. Ja sen näki Suomessa 700-800 ihmistä, ehkä 1000 ihmistä teatterissa. Yeah. Leffan. Ja, ja, ja. Uh, sitten 2020 tuli tämä tuli tota elvytyspaketti ja mun iso ja iso -äiti, jotka asuu täällä samalla tilalla, niin, niin, niin iso isä on tällainen hyvin, hän on pitää neuvos ja hyvin pitkän linjan edustaa tällaista keskustalaista diplomaattisuutta ja, ja, ja en muista, koska hän olisi sanonut ei mihinkään asiaan. Ja hän sitten, kun hän luki siitä silloin 2020, niin hän sanoi, että tätä ei voi missään nimessä hyväksyä. Ja. Mä olin itse ihan silloin, että, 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 <laughs> tota, että okei, että nyt pitää perehtyä tähän. Ja sitten sit, sit mä perehdyin siihen ja totesin, ja. että eihän tätä voi missään nimessä hyväksyä. Että mehän mm. niin velkaan otetaan Suomi 2050 vuoteen asti. Ja annetaan pois päätäntävalta, budjettipäätäntävalta. Mm. Ja mä mietin, että mitä mä teen. Ja. Niin sitten mä soitin keskustan silloiselle tuota, puoluesihteerille Riikka Pirkkalaiselle kesäkuussa 2020. Ja kysyin, että jos mä liityn keskusta jäseneksi, niin voinko mä pyrkiä puheenjohtajaksi elokuussa ja. olevassa tuota, puoluekokouksessa. Ja hän ei osannut heti sanoa, mutta vastasi tekstiviestillä saman päivän aikana, että kyllä se onnistuu. Ja tota, mä liityin sitten keskustapuolueen jäseneksi ihan vaan niin kun, et, et, mä halusin niin kun nostaa tämän yhden asian, niin kun, että tämä on katastrofaalinen Suomelle, tämä on perustuslain vastainen ja edelleenkin mä näin, että se on maanpetos, mikä silloin tehtiin. Mm. Ja lähdin kampanjoimaan sitten, 30 paikkakuntaa, 10 000 kilometriä, siellä oli Annika Saarikko ja Petri Honkonen ja Katri Kulmuni. Ja sitten ää, siinä oli sellainen hauska, hauska tilanne, ää, että TV-paneeleihin mua ei menottu niin kuin kutsua, ää, niin kuin, kun meitä oli neljä ehdokasta, Yle esimerkiksi kutsunut mua ollenkaan, mutta mä menin silti sinne paikalle, koska mä kuulin sitten, että se on, ja istuin vaan pöytään ja ilmoitin, että minä en tästä lähde lähde, ja kun se oli live-lähetys yhdeksältä, niin ei siinä ollut sitten vaihtoehtoja muuta kuin, kuin tuota. mutta se on edelleenkin, jos Areenasta katsoo, niin siinä on mun nimeä, mutta siellä mä oon paneelissa. Ja tota, sitten sit mä soitin niin Alfa TVlle, että, että, tehdään, että voitteko te niin kuin tehdä paneelin. Ja, ja ne niin sanoi, että joo, voidaan tehdä. Ja tota, sen paneelin jälkeen tuli sitten sanoa, että jos, jos tota, että sä olet sen verran hyvä niin kameran edessä, että jos kiinnostaa, niin heillä olisi niin kuin ohjelmapaikka mm. paikka ja tuota, toimittajan paikka siinä vapaana. vapaana. Ja sitten kun tämä kisa oli ohi, niin sitten sit, sit mä, niin soitin ja totesin, että kyllä mä voisin nyt tulla, tulla tuota, tekemään. Tekeen. Ja en ollut ikinä tehnyt live -tvtä vieraiden kanssa. Ja, ja sit kysyttiin, että haluatko pitää niin ensin nauhoituksella. Mä sanoin, että ei, mennään suoraan liveksi. Ja, ja tuota, se oli vielä sellainen, se, on, se harmi, kun se, ne poisti sitä. Mutta se ekassa, ekassa jaksossa, niin tota, siellä studiossa lähti kompressorit käyntiin. Okei. Okay. Ja tota, äänimiksaaja luuli, että äänipöytä räjähti. Ja siellä oli täys kaos siellä studiossa, kun oli nyt viisi kameramiestä ja, ja tota, vieraat katsoi ihan suu auki. Ja sitten mä niin kuin sanoin mikki rahallisesti, että täällä on kompressori käynnissä, että voisiko joku tulla sammuttamaan sen. Sit tajus, niin sitten ne tajusivat niin että se on kompressori, kun ne luuli, että se pöytä on hajalla. Ja, ja sitten joku juoksi sammuttamaan sen ja sitten aloitettiin. Se oli, se oli niin se meni livenä ulos. Ja. Mutta ne sen pois siitä tallenteesta valitettavasti, että sitä ei näy, mutta se kesti okay. pari minuuttia. Et se oli sellainen niin siihen, että mitä tahansa voi studiossa tapahtua. Ja ja. Se oli tosi kiva. Mitä palkkaa siis, siis... Mä en saanut siitä edes sellaisia korvauksia, että se olisi riittänyt mun pensoihin. <lopuhu> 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 niin niin tuota, mutta mä tein sitä todella niin kuin että mä valmistelin kaksi viikkoa aina lähetystä ja siellä oli tosi, ja. todella hienoja Ohjelmia niin kuin tehtiin, tehtiin ja siellä oli tosi hieno porukka tekemässä sitä, kunnes sitten alkoi tämä sensuuri. Sensuuri sitten joskus kymmenen jakson kohdalla tai, tai jotain sellaista. En mä ole niin ymmärtänyt näitä asioita tietysti niin kuin tuskin kukaan. Tietysti mm. jotkut sanoivat, että ne on aina tiennyt, että asiat on näin. Fine, mutta mä en ole aina tiennyt asioita näin, että mulla on ollut tällainen sinisilmäinen usko. usko. tähän niin kuin vapaaseen tiedonvälitykseen ja, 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 sananvapauteen ja kaikkeen muuhun, ja kyllä se sitten alkoi murenemaan, murenemaan, hyvin nopeasti. Kyllä se näki jo siinä elvytyspaketissa, mutta siinä vielä mentiin sillä lailla, että mä olin tosi aktiivinen, että mä soittelin niin kuin Hesarin toimittajille ja muille, ja ne teki juttuja. että et, et ne otti sinne sen, nimenomaan sen perustuslaillisen näkökulman. Jaa. Ja mulla oli aina se perustuslakivaliokunnan lausunto mukana jokaisessa paneelissa. Mä se aina pöydälle ja mä sanoin, että täällä lukee, että tätä ei voida hyväksyä eikä tätä saa edistää. Ja. ja kaikki puolueet on allekirjoittanut se. Tätä lukee, että sitä ei saa edistää eikä sitä voi hyväksyä. Niin mä että miksi, miksi tämä asia, niin miksi sitä edistetään ja miksi se ollaan hyväksymässä. Ja, ja, ja tavallaan, että se oli, se, se oli vielä sellaista aikaa, että niin toimittaja otti kiinni siitä. Mm. Ja toisen näkökulman esiin, että no itse asiassa perustuslakivaliokunnan lausunnossa sanotaan, että ei tätä voi hyväksyä eikä sitä saa edistää. Mm. Ja, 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 mutta joo, siitä Studiosta, niin silloin, silloin mä päädyin sinne ja se oli kyllä todella, todella, ähm, siis todella mielenkiintoista tehdä, koska ähm, iso, se katsojaluvut kasvoi sillä, että kun mä aloitin, niin siellä oli 30 000 katsojaa. Ja siellä niin kuin huipussa oli parisataa tuhatta katsojaa, niin lopussa. Joo. Ja kun se tuli neljä kertaa uusintana, niin, niin se siis siitä tuli to kanavan niin kuin ihan katsotuimpia ohjelmia. Et, et, et se, ja sitten, kun sulla on niinku iso ohjelma, niin sä saat kaikki vieraaksi suurin piirtein, kelle sä soitat. Kyllä. Ja kolmen vieraan taktiikalla jossakin parhaassa tässä suuressa turveillassa taisi olla kahdeksan. Niin kuin, siellä oli sitten niin kuin jo videoinserttejä ja oli, oli niin kuin meppejä ja oli, oli tavallaan, että, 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 se mikä siinä oli hienoa, oli, se mahdollisti sen, että kelle tahansa mm -hmm. sä soitit, niin se lähtökohtaisesti aina jonkun sai mm -hmm. ö, keskustelemaan pöydässä ja sitten kun sä sait sinne ne vastakkaiset, siis sait debatin aikaan, sehän siinä oli hienoa, mm -hmm. että sä pystyt rakentamaan, ö, sulla oli foorumi, jossa sä pystyt rakentamaan debatin. Että pystyt ottamaan niin kuin vastakkaiset näkemykset ja sitten ehkä kolmannen jonkun asiantuntijan tai jonkun muun. Ja sait niin kuin näytettyä ihmiselle sitä, että näin väitellään asiasta. Että tässä on mielipide, ja tässä on mielipide ja nyt keskustellaan. Ja, ja mun mielestä sen jälkeen ei ole suomalaisessa televisiossa debattia nähty. Ei, ei ei siis. Me, ollaan, me, me siirryttiin sellaiseen totaaliseen yksimielisyyden mm. aikakauteen. Ja, ja puhutaan siitäkin tuossa. Mutta mut mä muistan tuon sun puheenjohtaja kampanjan silloin ehkä ekan kerran mä on niinku sun kasvoihin törmännyt ja mä muistan että Alfa Studio nousi niinku sellaiseksi Joo. ilmiöksi että mulla niinku se isoin kolaus valtamediaan kyllä mä varmaan niinku jostain vuodesta 2005 2006 silloin mulla rupesi vähän niinku Ehkä selviää, että miten tuo ruokateollisuus ja talousjärjestelmä ja mm. tämä toimii, että nämä ovat kuplia ja se, että media on aika lailla näiden äänen kantaja. Koska Joo. suuryritykset, totta kai varsinkin jenkeissä, omistaa myös median ja muuta, mutta mulla oli jonkinlainen usko, että Suomessa olisi tutkivaa journalismia mm. ja että meillä olisi sellaista moniäänisyyttä ja sananvapautta, mm. mutta mä muistan että silloin, kun tuli se talvivaarakeit mm. ja se paljastui niin kuin yleen sisällä mm. niin kuin se omistajaohjaus, että miten siellä on niin kuin vaiennettu ihmisiä ja estetty mm. niitä niin kuin tekemästä toimittajan työtä mm -hmm. ja, ja tämä, että Atte Jääskeläinen oli käyttänyt aika, aika niin kuin voimakkaasti sitä niin kuin mm. päätoimittajan valtaa siinä. Niin, kuin, niin Sehän oli hyvä, hyvä temppu, sillä saatiin kaikki yleistä, kaikki hyvät toimittajat pois loput. Sitäkin et juu. Se oli niin kuin, se, et sitäkin olen tässä miettinyt, että oliko, oliko se, tällainen niin kuin operaatio, niin kuin operaatio, millä saatiin koko talo tyhjäksi, että sen jälkeen, sen jälkeen sieltä lähti niin kuin kaikki viimeiset tähti toimittajat. Niin lähti, niin, niin lähti. Ja, ja, mulla meni silloin, mulla meni silloin niin kuin maku yleen. Joo. Et, et mä ajattelin, että jos niin kuin, Tämmöisen Talvivaaran ja Sipilän myötä, että et, et, niin Sipilä voi soitella ja huudella mm. niin kuin oikeasti porukalle, että te tee te, te tästä juttua. Mm. Ja sitten ei tehdä. Mm. Niin et, mistä muusta ne on jättänyt kirjoittamatta? Mm. Mm. Mihin kaikkialle muualle tämä on niin ulottunut? Niin silloin, silloin mä niin rupesin olemaan tosi kriittinen suomalaista mediakohtaa. Mutta mä muistan tuon, että Alfa-studio nousi niin kuin sellaiseksi mm. ilmiöksi. Ja siinä oli vähän semmoinen niin jännitysmomentti, että, niin että miten pitkälle sä voit viedä ton, että missä se menee se sananvapauden raja. Ja no voisko kysyä, että missä se meni se sananvapauden no raja. Se, se meni oikeastaan, se meni siinä, että se oli, me tehtiin silloin 2020 lokakuussa ensimmäinen koronakriittinen ohjelma suomalaisessa televisiossa. Se oli, muistaakseni sen nimi oli erilaista asiaa koronasta. Joo. Se mä väärin muista. siinä oli siis siin oli Ossi Tiihonen ja Mikko Paunio ja, ja tuota, sitten oli Sukari Pakdin, joka, Joo, joka, joka, tuota, on siis maailman ykkös ja johtanut siis Mainzin yliopiston virologian instituuttia. 27 vuotta jäänyt eläkkeelle sieltä. Hänellä oli Rheinland-Falsin, joka on Saksan osavaltio korkein kansalaiselle myönnettävä kunniamerkki tästä virologisen työstä, mitä hän on tehnyt. Joo. Ja tota, mulla oli häneltä viiden minuutin haastatteluinsertti, ja kyse oli vaan maskeista. Mm. Eli, eli kyse oli siitä, että hän sanoi, että Siinä haastattelussa, että Saksassa on eläinsuojelulainsäädäntö, ja jos sä laitat eläimelle maskin, niin se on eläinsuojelurikos, koska sä estät eläintä hengittämästä. Okei. Okay. Ja, ja hän sanoi, että tämä, niin kun, että kun Suomessa oli silloin siis tulossa kouluihin tämä maskipaikka. Niin, niin se oli tätä aikaa, niin hän, joo. Hän, hän kommentoi siihen, että, että, tota, että tämä päätös niin kun aiheuttaa hengenvaaran lapsille. Ja petos suomalaisiin asiantuntijoihin, muistaakseni jotenkin niin, että te ette voi niin kuin tappaa lapsianne. Että okay. ja myrkyttää lapsianne niin kuin heidän omalla hiilidioksidilla. Joo. Joten... Kun se hiilidioksidipitoisuus nousee niin suureksi. Ja mä tiesin, että se on, koska mulla oli kolumni, mm. kolumni paikallislehdessä, ja mä olin kirjoittanut näistä, tosi suosittu kolumni, ja mä olin kirjoittanut näistä maskeista, niin sen jälkeen mut heitettiin kolumnistina ulos, ja sitä ei julkastu julkaistu. Okay. Ja mä tiesin jo siinä vaiheessa, että nyt mennään niin kuin sillä rajalla, niin mä venytin sen haastattelun lähettämistä päätoimittajille niin, että mä laitoin sen tuntia ennen sitä showta. Ja, ja, ja tota, sitten se sensuroitiin. Yeah. Ja, ja se, se oli niin kuin tavallaan, se oli tosi huono sille kun se oli suunniteltu se lähetys niin, että se tavallaan että sä rakennat ja sitten sulla on kliimaksi, siellä tulee se, mm. ja sen jälkeen keskustella, keskustellaan siitä, mutta tota, ja Tihonen, Mikko Paunio veti sen kuitenkin hyvin, että siellä tuotiin tämä D-vitamiini esiin, siellä mm. tuotiin, haastettiin tätä dataa, ää, muuta, ja mä muistan sen aina, niin kun meidän tuottaja tai mun tuottaja silloinen ää, niin kuin, ää, tuottaja sitten sanoi jälkeenpäin tästä ohjelmasta, että hänen äitinsä, soitti sen ohjelman jälkeen ja sanoi, että nyt hän voisi nähdä niitä lapsenlapsia. Että ei ollut puolen vuoteen suostunut näkemään, koska pelkäsi niin paljon. Niin, eli, se, eli ihmiset rauhoittuivat. Ihmiset niin kuin... rauhoittu. Ja Joo. silloin mä olin sillä että okei, että jos, jos, niin kuin, että jos yksi, yksi isoäiti niin suostuu näkemään lapsia, niin se meni hyvin, se no. ohjelma. Että, että, tota, ja, ja, mutta se oli se ensimmäinen kohta. Että mä olin sillä, että, okei, että nyt, nyt ollaan niin kuin tavallaan Aika lähellä ja sitten siitä vielä saatiin niin kuin muutama kikka tehtyä sillä lailla, että mm. <laughs> esimerkiksi kun oli nämä mielenosoitukset silloin, mä en muista mikä VVD se oli, mm. mutta oli joku, joku näistä mielenosoituksista, hyvin aikaisista mielenosoituksista, niin No, mä keksin, keksin se että mä järjestin tällaisen mielen illan ja, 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 me puhuttiin niin kuin mielen, mielen terveydestä, mutta sitten Puurama ja Ville teki siihen tota, kuuden minuutin insertin mielenosoituksesta ja mä heitin mä en kertonut mitään niin kuin päätoimittajalle enkä muille, vaan mä sanoin, että tulee yksi insertti, joka edellisestä oppineena, niin mä to, toimitin sen just ennen lähetystä muistitikulla ohjaamoon ja sanoin, että ajatte tämän ulos, että näytä tätä kellekään muulle. Ja, ja, tota, ja, ja, sitten se, sit, sit se niin kun lähtiin siihen ja vieraatkin oli vähän sillä että okei, että no kyllähän tuossa nyt ahdistusta näkyy. Ja päästiin sitä ainakin viisi minuuttia keskustelemaan niin kuin siitä, että, ja, ja. Että, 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 miten tämä vaikuttaa niin kuin mielentilaan tällainen niin kuin operaatio, mikä on käynnissä, niin, niin. missä niin kuin yhteiskunta suljetaan ja ihmiset eristetään ja luokitellaan niin kuin, tavallaan ykkös- ja kakkosluokan ja kansalaiset ja hylkiöt. Ja niin, se, se, se oli, mutta sitten se, se alkoi olemaan jo lopun, lopun alkua, että, että tota, sieltä alkoi tulemaan ulkopuolinen painostus joka kanavaa kohtaan tosi kovaksi. Mut sit se, joo. Mutta sitten se, viimeinen niitä oli nämä no Amerikan presidentin vaalit, että mulla oli ulkopuolisen instituutin asiantuntija ja siellä ja, ja tota, sitten oli Markku Ruotsila vieraana ja, vierana, ja, ja tota, Mä laitoin niin heidät, heidät vastakkain siinä, mutta ähm, mä toin sitten esiin tämän, että, että näissä vaaleissa oli jo annettu se yksi tuomio vaalipetoksesta ja tämä ulkopoliittinen asiantuntija, äh, asiantuntija kiisti, että ei ole annettu. Mä sanoin, että Teksasissa on annettu tästä, kun on ääniä ostettu, niin yksi tuomio ja siinä mentiin rajan yli, että Suomen televisiossa ei saanut sanoa, että USAssa on jo annettu tuomio. Bidenin, Bidenin tota, varastamista vaaleista, niin, niin, niin tota, se, si, siinä oli sitten raja ja loppujen lopuksihan päätoimittaja myönti sen sitten, että se oli Helsingin, äh, tai siis Helsingin poliisin poliisiorkesteri, joka kiristi kanavaa äh, niin, että he lopettaa ilmaiseksi soittamisen kanavan tanssiohjelmassa, jos ei tiainen lähde. Joo, joo. E, niin, tuossa niin kuin sanoin, että Sä sait tosiaan kokea noin niin kuin sananvapauden viime hetken, Joo, että jo, jo. sä oot vetänyt sen niin kuin naulan sinne arkun kanteen, kun mulle on jotkut seuraajat olleet, että Antti sun pitäisi saada oma ohjelmapaikka ja Joo, jo. sillä, että kukaan hullu ei anna mulle omaa ohjelmapaikkaa, aluksikaan saati, että se tulisi livenä, Joo. niin silleen, että ei tule tapahtumaan, mutta sä sait kokea sen Joo, vielä, se, että Joo, Et joo, tässä joo. Menee. Siinä, se, siinä se, meni se raja, että siinä oli, siinä oli ja, ja, siihen, siihen, siihen totta kai siihen liittyy tämä tää, tää tota dokumenttisarja, joka, jonka, jota mä aloitin tekemään silloin liittyen tähän elvytyspakettiin, mikä Jaa. löytyy YouTubesta, tämä Valta kuuluu kansalle, viisosainen sarja. Jaa. Ja erityisesti tämä kolmosjakso, jossa sitten ensimmäistä kertaa puroma ja Ville tuli tekemään ja jossa, jossa tota, mut kiinni otettiin silloin toimittajana. Mm ja, ja tota, pidettiin kiinni otettuna muistaakseni kaksi ja puoli tuntia ilman syytä. Niin se ja, oli tälleen, tämmöisen niin Se oli varsinainen se... vaalipäivä 18.4.2021 ja mä en edes tiennyt silloin, mä olin menossa tekemään kuvituskuvia Tuomas Malisen haastattelu Helsingin keskustaa. Kyllä. Ja tota, me oltiin kuvaajan kanssa mä katsoin Espalle, että, että tota, porukka on piknikillä ja sitten mä vilkasin niin Aleksilla autosta. Juman niin mä kautta, että siis on täynnä näitä poliisihelosia ja rynnäkköautoja ja vaikka mitä. Ja sanoin kuvaajalle, mä jätin hälärit päällä tuota, auton tuohon, tohon, tohon ähm, siis Espalle, johki siihen suurin, suurin piirtein niin risteykseen. Mä että nyt mennään, että nyt tapahtuu jotain sellaista Suomessa, mitä mä en ole nähnyt ikänä. Ja. ja tultiin, kun tultiin siihen mä muistan sen, kun mä katsoin, että tämä ei ole todellista. Että siis, siis, siellä oli ehkä niin kuin sata ihmistä ja 200 poliisia. No jokainen voi itse arvioida sitä, se on se valtakulun kansalle kolmonen osa kolme, että miltä se näytti. Mm. Se oli ja hurja, se siis, oli tosi hurja. Se, se oli todella, todella niin kuin, hurja, hurja meininki ja sitten tavallaan se, että kun se julkaistiin se, muistaakseni 43 minuuttia pitkä dokkari, niin me julkaistiin se ne 72 tuntia tapahtumien jälkeen. Mm -hmm. Me eritoitiin niin kuin koko ajan yötä päivää Villen kanssa. Ville leikkasi niin kuin omia osioita ja sit välillä jompikumpi nukku. Ja, ja, ja sitten puskettiin se ulos, niin se oli totta kai sellainen, että se vaikutti siihen, että ei se ollut pelkästään tämä Yhdysvaltain vaalia haastattelu, vaan, vaan koska siinä näytetään poliisirikoksia, poliisi yrittää mm -hmm. ajaa mun päältä jalkakäytävällä. Joo. Ja kääntää auto just mun kohdalla sillä että yrittää osua mua päin, kun mä kävelen jalkakäytävällä, tulee sieltä Aleksilta. Ja mm. tota, sit myöskin näen, että, että tota, ei anneta mitään poistumiskäskyä, eikä mitään muuta tai väitetysti on jossakin mm. annettu. Ja, ja, ja tota, sit näen, että, että joku toinen partio ottaa sut kiinni, panee, ottaa sut kiinni, eikä ilmoita miksi ne ottaa sut kiinni, eikä kuka on kiinniottaja. Ja sitten yhtäkkiä vaihtuu toinen partio joka pitää sua kiinni otettuna ilman, että se ilmoittaa, miksi sun on otettu kiinni ja syytä. Ja sitten totta kai media uutisoi siitä, että, että epäillään, epäillään niin kuin rikoksesta ja siitä ei edes tullut ikäänä syytettä. Eikä, eikä muuten valitettavasti moni muu sai, sai siitä sitten ihan sakko Joo, mä. Mä en muista, oliko se joku, silloin ei ehkä vielä ollut näitä vvd mieleilmauksia että se oli joku tämmöinen, niin mm, mm. että ihmiset kokoontu silloin niin kun vaalipäivänä ja näitä rajoitustoimia oli silloin päällä. Ja silloin oli rajoitustoimet ja siinä oli, niin kun, siellä oli tämä tota Eero Kuopio ja Juho Hirvelä, joihin mä sain, tuntua, sain tutustua sitten siellä, siellä tuota pidätyspussissa, niin, niin he oli järjestänyt tällaisen niin kuin äänestyksen, että niin tapa, tapahtuiko kunnallisvaaleissa vaalivilppi siinä, että tätä kunnallisvaalien päivämäärää siirrettiin, mutta siirrettiin myös ehdokasasettelun päivämäärää. Mm. Eli ehdokasasettelu oltaisiin voitu ihan hyvin sulkea alkuperäisenä päivänä ja todeta, että siirretään vain vaalipäivää. Mm. Mutta koska Kepulla oli liian vähän ehdokkaita mm. ja demorella oli liian vähän ehdokkaita, niin ne halusi pitkittää sitä, että niillä on enemmän aikaa kerätä ehdokkaita. Mm. Ja heillä oli yksinkertainen niin kuin äänestys, missä kysyttiin, että tapahtuuko siinä ja halusi tällaisen niin kansan mielipiteen sitten kerätä. Ja, ja si siitähän se hässäka, niin kuin osakseen johtui, että, että tota katsottiin, että tämä olisi joku mielenosoitus, kun he keräsivät. Niin Ääniä. Mm. Ja, ja, ja olihan siellä sitten niin kuin porukkaa kadulla, koska, oli, koska oli. silloin piti olla, mutta ei missään nimessä niin paljon kuin, norm, niin kuin näissä isoissa osoituksissa. Mutta siis silloin oli just tämä elvytyspaketti oli pinnalla ja, ja, ja kunnallisvaaleja siirretään sitten tällaisia niin kuin kokoontumisrajoituksia ja jotain niin kuin näitä etäisyyksiä. Jaa. Siis mitä hullumpia niin kuin ideoita ja kaikki, jotka osasivat vähänkin lukea ja ajatella, tajusivat, että ei tässä ole mitään pohjaa tässä niin touhussa. Mä muistan, että siinä oli, oli just joku, joku näitä rajoituksia vastaan myös. Oli niin kuin mieleen, että siinä oli Joo. monia niin kuin tapahtumia. Oli, oli, ja, ja silloin tuota... Se oli joku kävely. Ta. Se oli, jo sellainen, että se oli joku, se oli joku, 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 kansalaiskävely ja... tai Joo. joku tällainen marssi. Oli, että siinä oli ehkä joku just 100, 200 ihmistä, jotka oli niin kuin päättänyt sunnuntaina lähteä kävelylle ja se oli Joo. tavallaan naamioitu se kävely vähän niin kuin mielenilmaisuksi. Joo. Ja mitäs, niin kuin, mit, mit. Se ei saa kävellä. Se, on... Joo, se, se, oli niinku, se oli niin äärimmäistä aikaa. Se oli just se kevät 2021, milloin mäkin niinku aktivoiduin puhumaan, että vähän et pitkään niinku kattelin katselin tota niin kuin meininkiä ja pidin vaan pääni kiinni ja, ja. ja puhuin niin kuin omalle lähipiirille, että ei tässä ole mitään hätää. Ja, ja. Ja niin kuin, kyllä tämä tästä, mutta silloin tavallaan, kun se, rupesi, niin kuin se koura rupesi niin kuin tiukentamaan otettaan, niin, niin siinä tosi paljon ihmisiä aktivoitui. Mä muistan esimerkiksi, mä en koskaan julkaissut, mutta mä tein semmoisen lyhyen videon, että mä käytin sitä just ton, niin ton päivän kuvituskuvaa ja mä luin perustumis perustuslaista niin kuin toi, niin kuin kokoontumis ja vapaus ja muuta niin kuin siihen päälle niin spiikkinä. Koska se oli niin pelottavaa aikaa, se, se myös se, että et miten niin kuin, no, poliisi käytti tosi rajuja otteita tavallaan niiden niin kuin, tilanteiden hajottamiseen. Joo. Ja no sitten minähän tuolla VVDssä niin meni, meni, hyvin poliisin kanssa yhteistyö, mutta se oli, semmoinen... Siinä tuli vielä se vappu. Mm, siinä tuli se vappu Ylilähti vappumotti. Tuli, vappu, vappumotti tuli vielä. Se, on, se tulee, vappumotti tulee jäämään Suomen historiaan häpeällisimpänä mun mielestä niin kuin Helsingin poliisin tota, toimintaa kansalaisia kohtaan. Ja se oli itselle sellainen niitti, että, että tota, mä katsoin sillä että okei, että meillä ei niin kuin, poliisi, poliisi, ei ole kansala töissä tässä mm. maassa. poikkeuksia totta kai on, onhan hyviäkin poliiseja, mutta siis siinä nähtiin se, että tällainen Seppo Kolehmainen voi, niin kuin, voi niin kuin ottaa tuota täysin tyrannimaiset käyttöön ja, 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 motittaa ihmiset niin kuin kylmässä, kylmässä niin kuin päästämättä vessaan kahdeksi tunniksi ja niin kuin nimenomaan motittaa ja myöntää vielä itse sen motittamisen meidän haastattelussa. Ja silti nämä sai tuomiot nämä kaikki. Joo, mä, mä, muistan, kun mä olin silloin alkanut jo puhumaan sosiaalisessa mediassa ja mä, mä, mä huomaan, että mä, Si siis ihan, i siis mä huomaan semmoista niinku pit pitkittynyttä väsymystä tavallaan, siis oikeasti se oli niin, semmoista yeah. aikaa kun porukka oli varmasti suhun todella paljon yhteydessä ja muuhun. mä muistan se vappupäivä, niin mä rupesin saamaan niin tulee Telegramiin ja WhatsAppiin ja Instagramiin viestejä ihmisiltä ja videoita ja ääniviestejä. Joo. Mä olin mitä siellä tapahtuu. Joo. Ja se, se, niin se ihmisten hätä tavallaan, kun ihmiset ettiin jotain, että jolle puhua, jolle kertoo, että et saisi niin välitettyä tietoa. Ja mä, mäkin olin semmoinen tuota, 24-7 vastaanotto tuossa niin Oikeasti varmaan Joo. puolitoista vuotta elämässäni ja pyrin niin kuin aktiivisesti ihmisten kanssa puhumaan. Ja, ja näillä, saatiin, niin kuin näillä poliisin niin kuin, täysin laittamilla toimilla saatiin aikaan se, että ää, se niin kuin, ihmisten perusvapauksia ja oikeuksia, ihmisoikeuksia puolustava porukka, niin sieltä saatiin tosi moni pelkäämään niin, että he ei enää sitten osallistunut näihin Kyllä. Ja se oli se tarkoitus mun mielestä. Joo. Että et, et siinä vaiheessa, kun ruvettiin paneemaan niin mummoja... Ja silloin jos pantiin niin kuin, siis vanhoja niin äitejä ja isoäitejä, jotka on niin kuin, rakentanut tämän maan ja sitten niitä niin raahataan poliisiautoja ja, ja, ja tota, kopitetaan. Ja, niin, niin, se, se, niin kuin, se, se, meni se, ja sitten se eskaloitu siitä se, se niin kuin vielä, vielä, tavallaan eteenpäin, mutta se hajotti sen niin kuin hyvän hengen ja se oli mun mielestä mm. tarkoitus, mm. että hajotetaan sellainen niin kuin yhtenäinen hyvä henki ja et, et, et kuinka se maaliskuun 21 mielenosoitus oli iso ja tällainen positiivinen ja energinen ja, ja, ja ka, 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 vapauden puolesta. Mm -hmm. Christopher Weiss teki valtavasti töitä ja järjesti näitä, näitä silloin alkuaikoina ja, ja, ja se, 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 oli niin kuin, niin se... Se saatiin niin kuin rikottua se selkäranka sieltä ihmisiltä pelolla. Niin kuin taas sitten sillä pelolla, että okei, että sit sulla on niin kuin, käyt osoittamassa mieltä sen puolesta, niin kuin perustuslain puolesta ja seuraavaksi sulla on rikosrekisteri. Joo ja median taholta sehän oli myös semmoinen, no siinähän se alkoi se häpeäleiman mm. lyöminen ihmisille, mm. että denialistit kokoontuu Kyllä. ja levittää tautia ja Kyllä. Se, se oli niin, niin kuin systemaattinen my, myös se niin kuin, niin kuin median taholta tuleva häpeä leima tämän lisäksi, että se varmasti niin kuin säikäytti osan ihmisistä sitten niin kuin hiljaiseksi totta kai, totta kai, työyhteisön paine, perheen paine, sosiaalinen paine. Siis, mm. siis, ja sitten se jatkuva median ruumutus, mm. ruumutus ja sitten nämä niin kuin asiantuntijat ja tämä niin koko, koko tavallaan systeemi mm. niin kuin tulee sillä lailla, että, okei, että, että no niin sieltä nostaa päätä, niin nyt lyödään kaikki niin kuin ja, ja se, se vaati niin kuin todella paljon äh, rohkeutta kaikilta, kaikilta niiltä, jotka puhuu puhu asioista julkisesti ja, ja. Ja, ja asiantuntijat menetti töitä ja ammattilaiset menetti töitä, mutta siis hei, se, se, että niin tuossa alussa todettiin, niin tämä systeemi niin kuin paljastaa tässä itsensä, että, että mm. tässä, tässä, tässä me nyt niin kuin ollaan. Että Joo. Että todella paljon siis tapahtumia, jos ajatellaan miten se sitten siitä, siitä niin kuin se 21 vuosi, 22 vuosi siis Se lähti niin oikeastaan siitä vappumotista vaan niin kuin hullummaksi, sitten se, se leimaaminen ja, ja, ja haukkuminen ja sitten tuli ihan hyväksyttäväksi niin kuin syrjää ihmisryhmää. Ja mm. sittenhän oltiin, siitähän ei ollut enää pitkä matka, kun oltiin koronapassissa. Joo, ei, tätä, ollut, ei ollut, ei, ollut, Ja nythän näistä asioista pystyy jo tällä niin kuin vapaammin juttelemaan. Ja tuossahan justiinsa Heikele ja Koskelo teki tuossa to, ihan jaksonkin siihen niin kuin se korona-ajan hullu uutisointi. Et miten systemaattinen se oli se, tuota, se niin kuin tietyn ihmisryhmän niin kuin leimaaminen ja sen häpeäleiman lyöminen ja tässä päästään tällaisen aasisillan kautta. Meh, mehän tutustuttiin tai törmättiin varmaan ekan kerran syksyllä 2021. Että mm. Mähän aktivoiduin silloin, että mulla oli VVD nelonen oli eka, missä mä olin puhumassa. Ja silloin lähdettiin puskeen tätä koronapassihommaa. Joo. Ja mulle se oli niin kuin kulttuurialan työntekijänä. Niin kuin, mulla se päällimmäinen oli se ajatus, että ei, ei, niin kuin me, me ei voida syrjiä ketään ihmisiä. Mm, mm. Et me aletaan niin vaikka lääketieteellisin perustein syrjimään mm -hmm. ja evämään ihmisiltä pääsyn niin kulttuurin pariin. Mm -hmm. Että et mä en voi olla mukana niin tällaisessa hulluudessa. Yeah. Ja mä muistan, mä olin itse siellä tosiaan vvd nelosessa puhumassa, että totta kai mä olin katsonut niin paljon materiaaleja, mutta en ollut näissä kevään 21 tapahtumissa missään mukana. Ja ää, sitten mä muistan, että mä olin siinä eduskuntatalo edessä ja Katoin sitä porukkaa, että tämä on kyllä todella monenkirjavaa. Että niin kuin ihmisiä tuli ihan kaikista niin sosioekonomisista ryhmistä. Kyllä. Siellä oli niin kuin vanhat protestiliikkeen kyllä, kaverit, kyllä. jotka oli niin kuin sille, että 2015 rajat kiinni kyllä. ja nyt tämä. Ja, ja sitten siellä on niin kuin tällaisia niin kuin tosiaan kansallismielisiä ihmisiä, sitten siellä on ihan eläkeläisiä. Kyllä. Sitten on tämmöisiä luonnonmukaisen elämän ihmisiä ja vähän vaihtoehtoajattelijoita ja hippejä. Sitten mä katsoin tosi sydämellisesti sitä porukkaa, että on kyllä hieno, että te olette nyt niin saman asian äärellä, vaikka tavallaan niin kuin mikään ei niin kuin mm. silleen yhdistä teitä. Kyllä. Ja, ja tota, sit päästään tähän, että et sähän sitten, vaikka sun oli toi niin keskustat, tausta sait mm. siinä politiikkaa kosketusta, mutta sitten syntyi niin VKK-ajatuksena niin yhdistää oikeasti niin ihmiset jotenkin niin saman katon alle. Joo. Mistä se lähti? Ja... Siis mä erosin keskustasta silloin heti, kun mut valittiin valtuustoon, koska se oli eka ryhmäkokous äh, toukokuussa 2021, ja. kun äh, mä ilmoitin, että tämä perustus... Elvytyspaketti oli hyväksytty ja mä erosin sitten heti puolueesta ja ilmoitin, että en, en niin kuin hyväksy. Mä muistan, meillä oli yksi loistava, loistava kunnanvaltuutettu, joka sieltä sitten niin kuin totesi vaan, että selkärankainen päätös. Mä että näin se on. Että mä sanon, että en, en mä voi niin kuin mm. olla tällaisessa mukana. Ja siis VKKhan syntyi sitten. sitten tota, siinä on niin kuin Jarno Vähkainu oikeastaan ehkä tärkeimpänä henkilönä tai en sano ehkä vaan tärkeimpänä henkilönä, niin kuin yhdisti sitten, mm. sitten, yhdisti niin kuin mut ja Anon ja sitten Suvin sillä lailla, että ensin tavattiin, tavattiin tuota kerran ja, ja, ja Ano itse asiassa kyseli vähän, että jos hän liittyisi keskustaan, mm. niin kuin aisteli silloin ja mä totesin, että, että ei, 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 niin kuin se kortti on nähty, että keskusta on, keskustasta on tullut tällainen tuota, eurooppalaista sosialistista liittovaltiota ajava, Joo. ajava niin kuin vihervasemmistolais, tai se vasemmistolainenkin on liian kunnioittava sana siihen, <laughs> mutta, mutta siis tällainen niin kuin tämän, mitä a, a, nyt Agenda, kaikki? Agendapu, agendapu siis niin. ihan samanlainen puolue, että ei, se, siinä niin kuin mikään erota enää, Joo. enää, enää tota sitä. Ja sitten, sitten siinä hyvin, hyvin nopeasti, James Irvisaari oli silloin Anon avustajana ja Jamesilla oli kokemusta niin kuin puolueen perustamisesta ja mm. eduskuntatyöstä ja kaikesta muusta ja se oli hyvin nopeasti sitten kirjoitettiin puolueohjelma. siitä Mä kirjoitin aika paljon siitä puolueohjelmasta ja mä halusin niin kuin luoda tällaisen niin kuin maalaisliittolaisen kansan liikkeen, mikä on hajautettu Joo. yhteiskunta, missä Joo. niin kuin valtaa ruvetaan hajauttamaan ja sitten siihen vielä isän kanssa tosi paljon sparattiin silloin, koska hän oli, niin politiikassa aikana Esko avustajana ja päädyttiin sitten täällä sen niin kun, että että, tai se oli itse asiassa, jos sparattiin silloin, niin silloin ei VKKsta sparrattu hänen. Siinä olisi oltiin jo täysin mm. eri linjoilla kaikesta. Mutta, mutta tuota, silloin, kun oli tämä keskustan puheenjohtajakampanja, niin tällainen niin parlamentaarisen hallintamallin idea Suomeen. Ja todettiin, että niin ainoa tapa, mm. josta nykyisen systeemin haluaa pelastaa, on tällainen parlamentaarinen hallintamalli, missä lopetetaan tämä oppositio-hallitusteatteri. Mm. Ja kaikki puolueet tulee hallitusvastuuseen. Mm. kannatuksen mukaan. Kyllä. Niin kuin Sveitsissä. Sveitsissä ei ole hallitus kaatunut yli 180 vuoteen. Mm. Ja ministerit on niin kuin asiaministereitä, jotka hoitaa ne asiat. Ja tavallaan toinen niin kuin kaikki se, mitä itsellä oli politiikasta, kokemusta ja näkemystä ja halua, mikä tätä maata viedään, niin siihen yhteen puolueohjelmaan. Ja sitten siihen niin kuin Jarno ja Suvin ja Anon ja Jamesin niin kuin ajatukset päälle. Ja me saatiin tällainen, niin sanon, että, se tavoite, sanon, että se tavoite pitää olla sellainen, että, 85 prosenttia suomalaisista, kun lukee sen puolueohjelman, niin voi allekirjoittaa sen. Mm. Et ne asiat on sellaisia, että jokainen voi niinku tavallaan, että kyllä, kyllä, suora demokratia, hajautettu yhteiskunta, parlamentaarinen hallintamalli. Et, et niinku, tavallaan, että miten pystytään pelaamaan tämä systeemi niin, että tämä systeemi säilyy, mm. mutta otetaan se valta sieltä takaisin niin kuin kansalle. Sillä lailla, että se, asioista järjestetään kansanäänestyksiä ja, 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 ja homma toimii ja sitten se, se siitä BKKsta tuli siis oi aito kansanliike, siitä tuli Kyllä. aito ja iso kansanliike. Ja, jos me ajatellaan, että mä en nyt muista tarkkaan, että onko meillä 4200, 300 vai 600 kannatusjäsentä, mutta siis muistaakseni niitä oli yli 4000 niitä kannatusjäseniä. Joo. Ja, ja, ja tota valtuutettuja, siis meillä oli vasemmistosta, meillä oli oikeistosta, meillä oli ihmisiä, jotka ei ollut koskaan politiikassa, ihmisiä, jotka oli jo pettynyt suurin piirtein kaikkeen, puoluejärjestelmään, puoluejärjestelmää, kansalaisaktiiveja, siis aivan laidasta laitaan. Sitten oli ihan niin kuin neroja ja oli niin kuin tällaisia omavaraisuussuunnittelijoita ja oli ihmisiä, jotka osasivat sitä ja tätä. Ja ne muodosti nämä omat paikalliset tota Yhdistykset, jotka rupesivat kokoontumaan ja suunnittelemaan asioita ja se oli niin kuin todella voimannuttavaa just siinä aikana, kun tämä osa yhteiskunnasta, nää, niin kuin itsenäisesti ajattelivat, koitettiin sulkea pois. Joo, kyllä. Ja, ja tota, kyllä mä, mä muistan, kun toi, toi oli, se oli just sitä loppusyksyä 2021, alkuvuotta 2022, silloin oli isoimmillaan ja silloin tuli nämä tuota tosiaan. Eikats nä hetkinen mitkä vaalit ne oli noin aluevaalit, aluevaalit Joo, niin si, silloinhan VKK niin kuin sai sille että ylenkin oli jo pakko noterata sen ja ja tuota, kyllä mä sen niin kuin sen alkiolaisen hengen <laughs> maallisen liittolaisen hengen niin kyllä mä sieltä niin kuin aistin että niin, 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 se se oli niin kuin aidosti tavallaan niin kuin kansalaisia yhdistävä yhdistävä asia ja, ja se oli aika pitkään VKK on toiminnassa. Totta, kai, joo, joo. Ja sitten pitkään oltiin niin kuin eduskunnassa, että tietysti eduskuntaryhmässä, että sehän oli niin todella hienoa aikaa. Joo. Siis todella hienoa aikaa, koska, koska pääsi niin näkemään. Mä muistan, joskus oli joku mielenosoitus ja mä olin niin kuin puhumassa siellä. Mä tulin mun mielestä, joko se oli niin, että mä tulin tai mä menin takaisin eduskuntaan, mutta mä kävin puhumassa siinä portailla. Mm. Ja sitten menin takaisin. Niin kuin eduskuntaan kirjoittamaan jotakin kirjallista kysymystä Krista keurolle ja, ja, ja niin kuin silloin jotakin tosi rajua niin kuin puhetta katsomaan sinne ja muuta ja. tällaista. Ja Sitten sit kävät välissä niin kuin puhumassa siinä portailla ja silloin sillä että nyt ollaan niin kuin sillä lailla ytimessä, että täällä kaikilla puntti tutisee, koska se puhe ei ole pelkästään tuolla ulkopuolella, vaan ja. me saatiin se sinne sisäpuolelle. Mm. Ja, ja tota, olihan tämä niin huikea tämä puoluekokous silloin 2022, kun meillä oli tämä Venäjän suurlähetystön lähetystösihteeri sihteeri, mm. Mikkelin puoluekokouksessa puhumassa ä, naapuruussopimuksen 30-vuotis jota Suomi oli ikinä irtisanonut ja siihen asti kellään ei ollut mitään, kaikki oli katkaissut kaikki yhteydet Venäjään, mm. mikä on niin kuin täysin käsittämätöntä että, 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 että niin kuin ainoa tapa, miten tällainen yhteiskunta voi tulla toimeen, että se tekee vientikauppaa ja katkaistaan kaikki ja, ja ei käydä mitään dialogia, niin me oltiin kuitenkin niin kuin puolueena saavutettu sellainen asema, että me pystyttiin edes käymä, edes niin kuin tarjoamaan alusta mm. naapurivaltion suurlähetystön diplomaatille tulla kertomaan terveiset mm. Ja, ja sen jälkeen eduskunnassa asenne muuttui niin kuin todella paljon. Että siellä tuli vanhat kansanedustajat niin kuin sanomaan, että, että tota, nyt on merkittäviä miehiä. Että ne ymmärsi sen. Että Joo. eihän ne ymmärsi sen heti, että eihän tämä voi toimia ikänä. Eihän me voida toimia niin kuin 1300 kilometrin rajan kanssa, mm -hmm. jos, ei me niin kuin, jos ei meillä ole niin kuin mitään dialogia. Mitä? Mä muistan sen, kun mä itse istuin eduskunnan ruokalan pöydässä ja siihen tuli yksi neljännen kauden kansanedustaja koputti pöytään ja sanoi, että tässä pöydässä istuu merkittäviä miehiä. Joo. Eli te saitte semmoista niin hiljaista si hyväksyntää siellä, siis talon siellä on sisällä. valtava kunnioitus, ihan valtava kunnioitus Joo. näiltä vanhoilta koska niin. ne, on, ne, on nähnyt, se kaiken. Kyllä ne niin kuin ymmärtää sen, että, että ei voi, että ei voida niin toimia sillä lailla, ettei käydä mitään keskusteluja. Niin. Että, mutta eihän ne sitä julkisesti sanota. No eipä tietenkään. Koska sitten, sitten sä oot Putinisti tai Venäjämielinen tai joku muu. Mutta kyllä, kyllä. Mut jos sä haluat keskustella naapurin kanssa, niin, niin, niin sit sä oot automaattisesti, niin. tuota, tai haluat käydä kauppaa naapurin kanssa, haluat myydä ylihintaa maataloustuotteita naapurille, tai haluat myydä ylihintaa metallituotteita tai muita, niin sit sä oot niinku venäjämielinen. Okei, jos se tekee sun mm. venämielisen, että sä haluat käydä kauppaa naapurin kanssa, niin olkoon. Mm. Joo, tästä me päästään siihen, siihen tähän kaikkeen niin kuin moniäänisyyden vaikenemiseen myös. Että mm. Niin, mm. Kyllähän tämä on niin kuin jättänyt, tämä niin kuin koko kulunut neljä vuotta, niin onhan tämä muuttanut tätä yhteiskuntaa. On on, rajusti. Si rajusti. rajusti. on on. Me ollaan, siis me ollaan psykologisen trauman alla koko yhteiskunta. Me ollaan globaalin psykologisen. Me ollaan globaali, meillä siis ensimmäistä kertaa maailman historiassa ollaan sa aiheutettu... Siis suurin piirtein koko maailmalle niin kuin trauma ja. samanaikaisesti, mutta Suomessa meillä on siis, meillä on aiheutettu trauma lapsista vanhuksiin, valtava trauma. Kyllä. Ihan, ihan mk ultra ultra-ohjelmoinnin keinoin, ja sitä traumaa väännetään ja käännetään nyt niin, mm -hmm. että kaikki on täysin ohjaltavissa suurin piirtein. Niin, jo, joo, joo, se on semmoinen, niinku että et, et, tuossa just, ja samahan on puhunut lääkärit ihan sillä ja, tavalla, että Luotiko tämä trauma nyt sitten tarkoituksella vai vahingossa, niin jaha, mutta... Niin tuota, sitä ei käsitellä. Sitä ei käsitellä. Et se osoittaa, niin kuin mun mielestä, aina asiat, joita ei käsitellä, niin, niin ne aina pitää kyseenalaistaa, että ne on todennäköisemmin tarkoituksella kuin ei-tarkoituksella, koska jos olisi vahinko, niin sitä varmasti käsiteltäisiin. Kyllä. Et, et, et se, se, mitä tosiaan lääkäritkin on puhunut, että, että ihmiset säikyteltiin sellaiseen tilaan, että, että se on niin kuin peruuttamatonta mm, mm. ja, ja se, on se lieka on todella mm. pitkä. Ja sitten kun sitä traumatyötä ei tehdä millään tavalla, niin sitten me eletään semmoisen haavan kanssa tällä hetkellä. Ja myös se, että onhan tämä vaikuttanut semmoiseen, ei tämä nyt ihan, ihan tämmöinen veljesota ole, mutta onhan ihmisillä mennyt väli tässä. On, ja on. Meillä on niin paljon asioita, mistä me ei niinku voida puhua no, vieläkään siellä no. joulupöydässä keskenään. teillä no, no. No, tervoidaanko koskaan, että, niin kuin, että se, se, se niin kuin tavallaan... Että Tää on niin kuin ajettu, tämä on ajettu, tämän ajettu niin, niin kuin se, että voi olla, että jossain jollain pyörissä mm. ei koska, enää koskaan. Niin jo. että se, se, se niin korkeintaan niin kuin sit kinkun mausta tai jostain muusta niin hölynpörystä, mikä on merkityksetöntä, mutta niin kuin merkitykselliset tavallaan, mutta sit se, siinä tullaan niin kuin sen kysymyksen äärelle, että, että, että niin kuin tavallaan, <gulosti> jos alat näkemään nämä, nämä niin kuin rakennelmat ja tämän sosiaalisen niin kuin todellisuuden, mikä tähän on niin kuin meille niin kuin ohjelmoitu tähän päälle ja minkälaisissa niin kuin psykologisten operaatioiden niin kuin ämpärissä me ollaan, mm -hmm. niin, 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 eipä sitten se oikein voikaan keskustella muuta kuin ehkä säästä ja muusta tällaisista, koska... Netflix-sarjoista. Niin, niin. niin, niin, mm. niin. No niistä mä en voi keskustella. <hdotunno2> <ojelinen problems> <oused> joo, joo en, en, mäkään, mutta siis näistähän näis, näis <inaudible> ihmiset puhuu, kun menee kuuntelemaan tuonne niin kahvilan puolelle. Mutta vielä haluaisin Ile tuosta siis VKKsta tai jo, kysyä, että, kun sen, niin, kuin tämä on aina, niin mikä mua on harmittanut, kun tätä on katsonut pitkän aikaa, että että tavallaan niinku, tiukan tilanteen alla ihmiset löytää semmoisen yhtenäisyyden. Ja me suomalaiset ollaan tosi hyviä siinä. Kyllä. Se talvisodan henki. Kyllä. Niin siinä esimerkiksi, kun se ruuvi oli kaikkein kireimmillä ja silloin 2 niin silloin nakattiin kaikki niinku, erimielisyydet syrjään. Että okei, mulla on ihan sama, että onko sä tai kyllä, onksä kyllä, kristitty kyllä, tai kyllä, mikä kyllä. sä oot. Että kyllä. nyt me puhutaan niinku, ihmisyydestä kyllä, tässä. Kyllä, Mutta sitten, kun se ruuvi vähän löystyy. Niin porukka rupeaa niin kuin, tappeleen keskenään. Ja sitten ruvetaan keskittymään siihen, että onko se joku epäjumalan palvoja mm -hmm, tai, mm -hmm. tai mikä, mikä tämä onkaan. Niin kuin, et, et, et se muuttuu semmoiseksi niin tahinaksi ja myös niin kuin, ruvetaan heitteleen, että toi on petturi tai mi, mitä ikinä. Mitä siinä tapahtui siinä VKK sisällä, tai miksi se niin kuin lähti, kun, kun sitten meillä tuli se vaihe, että meillä syntyi tosi paljon pienpuolueita, ja sitten mm. kaikki ihmiset oli omissa blokeissaan. Ja. Siis kyllä se, jos se nyt tiivistää sillä niin sehän tulee sitten niin kuin johtajuudesta, että pystyykö niin kuin sellaisen porukan... Sanoit, että ruuvi löysää, että vähän, niin. asiat, vähän asiat tulee paremmaksi, niin se tulee näin näisesti. Näin näin. Näin näin. Sanotaan näin, että se, äh, sä voit jo mennä taas ravintolaan ja sä voit niin. jo taas niin matkustaa ja joku ei ole niin jahtaamassa sua, että onko sulla niin passi, että sä pääset kirkkoon tai teatteriin tai ravintolaan tai niin kun kuntosalille tai muualle, mm. että onko sä vetänyt ittees mömmöt vai et, niin niin mm. tavallaan sehän helpottui siinä. Että sitten tuli tämä, siis Putinhan poisti koronan, sanon kuka mitä tahansa, mutta Suomesta se ainakin poistui, <coughs> niinku, se, poistui niinku samana päivänä. Joo. Samana päivänä että, että, että se, se niinku tavallaan lähti siitä ja sitten tämä oli nerokas, että tämä tuotiin tämä niinku vasta, sama vastakkainasettelu kuin koronassa tuotiin sitten tämä, että jos, et sä niinku, jos sä rupeat niinku kyseenalaistamaan sitä, että Ukraina on, on niin kuin sortanut ihmisoikeuksia ja yksi maailman mm. korruptoituneista maista ja rahanpesumaista maista ja, mm. ja sieltä löytyy niin kuin Bidenin niin miljardi niin kiristykset ja pojan niin kuin ja, tota, yhteydet ja, yeah. ja niin kuin loput on niin kuin, ja, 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 mä tykkään, mä oon ollut Ukrainassa monta kertaa ja, ja, ja siis pidän siitä maasta, mutta se, se ei todellakaan ole mikään niin kuin, demokratia tai mikään, mikään tällainen niin kuin tasavalta tai mikään tällainen oikeusvaltio tai muuta. Se, se on niin kuin täysin pelleilyä väittää, että se olisi jotain mm. tällaista. Ja venäläistä väestöä kohdeltiin tosi huonosti. Me tiedettiin se itse. Mä muistan, kun, kun mm. um, siellä kehotettiin jo 2017, että ei kadulla saa niin kuin puhua, puhua venäjä. Ja opetuslopetettiin mm. opetus lopetettiin ja muu. Niin samalla saatiin tämä... Niin kuin, Saatiin se... uusi tällainen, niin kuin, sä oot kuullut tohon tai sä kuullut tohon leiriin, mm. niin, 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 siinä vaiheessa se johtajuuden merkitys kasvaa tosi paljon, kun tulee mm. tällainen tilanne, että että, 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 pitäisi saada, saada se, kuin niin se porukka ää, ja olla kuin se, niin se päämäärä Tavallaan, että mihinkä ollaan menossa. Mm. Kun meillä oli niin puolueohjelma, joka oli loistava. Että meillä oli niin selkeä, että ei tarvinnut miettiä sitä, että miksi me tehdään tätä, kun kaikki oli olemassa. Mm. Mutta sitten, sitten siinä niin syyt on epäselvät, että, että mitä, mitä tota, niin Anolle siinä tapahtui silloin. silloin tota, mä pyysin, että oltaisiin tutkittu hänen vesiä, hänen säteilytasot kotona ja muuta, mutta eihän hän ikinä suostunut suostunut siihen. Mä pyysin luetteloa että mitä lääkkeitä hän vetää, eihän suostunut toimittamaan. mitä mitään tällaisia, että kyllä mulla oli niin kuin omat ja sitten sitten tuli soluttautujat. että Sitten mm. sit sit sinne puolueeseen soluttauduttiin ja sitten nämä niin kuin tavallaan soluttautujat alkoi hajottamaan ja, okay. ja, ja kaappaamaan, kaappaamaan, sitä ja, ja tota, Ano vedettiin niin kuin täysin eristyksiin, eli kaikki kommunikaatio meihin katkaistiin. Ää, ja siellä alkoi nämä korvankuiskutukset ja kaikki muut. Ja, ja tota, se, siis va, vaikka se niin kuin nimenomaan, tämä oli mun mielestä mun idea, miten se rakennettiin, se puolueen rakenne, ää, ihan oppineena aikaisemmasta niin, että sitä ei voi kaapata. Mm. Eli meillä eli oli hyvin pieni määrä jäseniä ja iso määrä kannatusjäseniä, ja se idea oli siinä, että Kasvatetaan sitä jäsenmäärää, joilla on sitten valta siinä puolueessa sitä mukaan, kun nähdään, että okei, okay, porukka on oikeasti ajamassa sitä puolueohjelmaa. Mm. Ja, ja tota, Mutta sitten sit se, eikö? Yep. Siis paine, ä, mitä tahansa kuka tahansa sanoo Anosta, niin sellaisia puheita, mitä hän veti sieltä pöntöstä niin ei ole, ei ole, tehnyt kukaan toinen, toinen eikä, eikä niitä ole myöskään kiistetty. Ja siellä yritettiin siis, muistan niissä parhaimmissa puheissa, niin siellähän niinku kansanedustajakollegat painoi niinku mikkiä samaan aikaan, että ne sai niin Anon mikin, kun se puhui siellä tota yeah. puhujapöntössä. Puhe, puhemies hakkas nujaa pöytää ja siis se oli ihan niinku se, että se paine oli niinku valtava, mikä siellä on, että mitä tahansa, niin kuin Anosta sanotaan, niin se, että, että, se, että sä meet, kuka, kuka tahansa voi sanoa, että se on helppoa mennä puhumaan tällainen puhe, mm. mutta mä sanoin, että menkääpä puhumaan edes kunnanvaltuustossa mm. tällaisia puheita. Mm. Kun, sitä ei voi ymmärtää sitä painetta ennen, ennen kuin sä oot itse siinä tilanteessa mitenkään. Kuka, kuka tahansa väittää mitä tahansa, niin sanottu ymmärtää, millainen paine siinä on kun sä TV-kameroiden ja 200 edustajan eteen ja sä oot sataprosenttisesti eri mieltä ja sanot, että te olette väärässä ja jos te jatkatte tätä, te osallistutte mahdollisesti kansanmurhaan. Joo, joo ne, ne oli, ne, oli, ne oli oikeasti niin siis tota, an, anon niinku, ja, ja mä luulen, että Mä, mä en Anoa tunne ollenkaan. Ja, ja mä luulen, että hänen persoonahan on, on just semmoinen, että, että se jakaa niin kuin mielipiteitä mm. tosi voimakkaasti. Mm. Mutta se tosissaan, että, että hän kävelee sinne niin kuin eduskunnan eteen ja pitää niitä, niin mä, mä kyllä niin kuin juuri mietin, että ei tuota varmaan niin kuin kukaan muu pystyisi tekemään, mm. että toi on niin, niin hirveä paine tuossa. Mm. Koska mä muistan ihan yksistään sellaisen, että, että niin aiemman työpaikkaani niin mä menin henkilökuntakokoukseen ilman maskia no. ja ilman sitä <laughs> hitsarivisiiriä, <laughs> mitä käytin pitkän Joo. aikaa niin kuin, no. sille, sille, just tuommoisessa tilanteessa, no. sille, että pääsee vähemmällä. Ni, niin olisin oikeasti niin kuin tosi semmoinen alaston olo, kun no. sä tavallaan tunnet sen ihmisten energian, no. joka, joka, tulee suhun. Niin no. sitten vielä niin kuin tommosessa tilanteessa, niin kuin sanoit, niin TV-kameroiden eteen ja tonne mennään, niin aika, niin kuin, aika niin kuin hurja, hurja se on niin se paine, mikä siinä tulee. Mutta tota... Mut Sitten se, se, sit se niin kuin tavallaan hajosi siihen, siihen, että et, et, et se niin kuin, Siinä kävi sit kuitenkin niin, että sitä Ano lähti niinku laittomuuden tielle et, et, ja, ja, siitä tuli tuomio, yksipuolinen tuomio. Et en, en siinä niinku tavalla, että se on niin juttu, mutta siellä oli nämä kuiskuttelijat ja hajattelijat ja, ja avustajat taustalla, ja. jotka nyt yrittää sitten niinku pestä itseensä. Niinku kun tuli tuomio, niin ne yrittää nyt olla tuolla eri podcasteissa ja selitellä, että en minä ole mitään tehnyt ja muuta. Mut siis, siellä, siellä, siellä valittiin uusi hallitus, jokainen joka meni sinne tiesi, että se on laiton puoluekokous ja, ja, ja teki näin, mutta se oli taas yksi osoitus siitä, että okei, että jos haluat toimia tässä järjestelmässä niin kuin laillisella puolueella, niin kyllä tältä tulee keinot, että se saadaan niin kuin hajalle ja. Se, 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 niin kuin se puolue. Ja, ja tästä on moni puhunut, että aina näille isänmaallisille hankkeille on käynyt niin, mä en uskonut, että tällä kertaa kävisi näin no toisaalta siellä on nyt uusi puoluekokous tulossa. Mm -hmm. Mä en ole enää, enää tota, tietysti kun erosin jäsenyydestä, mutta mä tiedän, että siellä on nyt AVI on pakottamassa uuden puoluekokouksen, koska se edellinen todettiin laittomaksi. jos joku haluaa niin kuin politiikassa toimia, niin tä tällainen työkalu on kuitenkin oltava, että sitä kautta voi toimia. Sitä vapauden liitto syntyi, synty, niin tavallaan siitä, mutta siis eihän se, niin kuin, se on niin kuin tavallaan, että nyt on se aika, että pitäisi niin kuin kaikkien yhdistyä. Mm -hmm. ja, ja ihan sama mitä tekee, niin nyt on mun mielestä taas se aika, että nyt on niin kuin nähty se niin kuin nousu ja <tuhun> tuo ja, mm -hmm. ja, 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 ja sitten myöskin niin kuin, mukaan lukee itseni, mutta myös moni muu on niin kuin nähnyt, tullut niin sanotusti paremmaksi karaktäärin tuntijaksi, eli, eli koska, koska niin kuin ymmärretään se, että ei tämä homma perustu siihen, että ruvetaan palvomaan jotain, jotain mm -hmm. tota, ja on se sitten entiteetti tai ihminen tai, mm. tai mikä tahansa, mutta se ei niin kuin sillä ratkaise sitä asiaa, vaan, vaan pitää olla ne niin kuin asiat ja nimittäjät, joiden, joiden puolesta ollaan ja sitten vaan niin kuin hoidetaan yhdessä, yhdessä niitä asioita. Että mä toivon tosi paljon, että tämä 2024 olisi tällainen niin kuin eri rintamoiden ja eri toimijoiden niin kuin yhdistymiskausi, missä me saataisiin niin kuin Mä haen sitä tavallaan myös tässä mediapuolella nyt, että mm. mä oon niin kuin tosi aktiivisesti nyt miettinyt, että, että, että mikä olisi se ratkaisu, että me saataisiin niin kuin nyt niin kuin toimia tavallaan yhteen, yhteen ja tekemään isoa mediataloa, koska, koska e, e, nimenomaan se niin mediataloajatus, että sulla on niin kuin erilaista kanavaa ja erilaista sisältöä, se, meillä on radiot, meillä on telkarit, mm. meillä on niin kuin kaikki mahdollisuudet. Tehdä, niin, niin, se on se on, mä, niin kuin asettanut sen tavoitteeksi tänä vuonna että mä koitan edistää sitä että miten saataisiin niin yhdistettyä toimijoiden voimat ja niin että, että se olisi myöskin niin kuin elinkeino että sillä voisi hmm. myöskin elättää joo itsensä kyllä on sen, niin kuin, se on vain tosiasia se että yhteistyössä on voimaa ja on sitten se vaan monesti, ne, ne on noin, politiikka ja uskonto on silleen, että ne, ne niin monesti sitten se, ne niin kuin hajottaa enemmän kuin yhdistää, sitten niin kuin harmillisesti silleen, että niin, siitä tulee sitä niin kuin, sitä jotenkin blokkiutumista ja... Siin, si, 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 niin kuin tavallaan, se on oikeastaan niin kuin tämä... Friedrich Nietzsche sanoi, että on kahdenlaisia ihmisiä, on, on tota sellaisia, jotka haluaa tietää ja sellaisia, jotka haluaa uskoa. Mm. Kyllä. Ja, ja niin kuin, tavallaan pitäisi tunnistaa se, niin kuin, että mitä itse haluaa, et se on ihan täysin ok, jos haluaa uskoa asioihin mm. tai sitten se on täysin ok, jos haluaa tietää asioista. Mm. Et, et, niin kuin, tavallaan et se, se, se ei voi olla sellainen niin kuin, määrittelevä tekijä. Ja mä en usko enää, että se on, mutta se, se on just, että kun Mä en meistä kukaan ole täydellinen, että meillä on kaikilla omat <lökset> pimeä, pimeät kohdat ja no, no, on, pimeä kaapit on, on, on. ja muut, muut asiat, niin tavallaan se, että, no. että mä edelleen korostan sitä, että sen, niin kuin sen pienimmän yhteisen nimittäjän löytyminen, että mun tässä vaiheessa se nyt on löytynyt ja sitten niitä on löytynyt aika iso kasa oh. ja, ja, ja sitten se tahtotila siitä, että näitä me halutaan edistää ja näillä halutaan tehdä ja Monihan on sanonut tässä, että ei politiikalla voi mitenkään vaikuttaa ja se on ajan hukkaa ja muuta. Ja sitten kuitenkin samalla kritisoi sitä. Mm. Mun mielestä se on sellainen että jos tässä systeemissä haluaa toimia ja asioita haluaa vaikuttaa, niin me esimerkiksi tässä nyt pelastettiin nämä paikalliset kyläkoulut täällä alvudella. Mm. Täällä haluttiin kyläkoulut tuhota ja sitten me saatiin aktivoitua. Mm. Suurin osa niin kuin valtuutetuista tei siinä tosi paljon töitä, mutta me saatiin niin porukkaa aktivoitua tajuamaan, että hetkinen, että ei se ole mikään säästötoimenpide, että sä lopetat kouluun. Ja itse asiassa meillä on hyvinvoivat kyläkoulut ja kaikki muut lopettaa niitä, että se on niin kuin voimavara ja saatiin ne pelastettua. Nyt meillä mm. on valtava korruptiokeissi täällä, mikä on tällä hetkellä poliisitutkinnassa ja muuta ja suurin osa kuntalaisista tänään tiedetään, että onko meillä ensimmäinen alvuden historian kansanäänestys. Eli, eli, 4 prosenttia yli 15-vuotiaista, jos vaatii kansanäänestystä, niin sellainen on niin valtuuston päätettävä ja toimitettava. Et niin kuin, ei se, vaikka tämä systeemi on läpi ja läpi korruptoitunut, niin, mm -hmm. niin, jos sä haluat vaikuttaa niihin asioihin, niin ei se, ei se niin kuin ole se valittaminen se tie, vaan niiden toimien etsiminen, mitä, mitä haluaa toimia, tai sitten voi irtaantua kokonaan, mutta tavallaan se kokonaan irtaantuminen, niin niin, niin, se, se, on yksi vaihtoehto. Kaikki ei välttämättä pysty tai halua irtaantua kokonaan. Niinpä, niinpä. Ja nämä on tosi niin kuin, kinkkisiä asioita, koska mä, niin kuin, katsoin semmoisella tosi niin kuin, lavealla katseella mm. itse. Hmm. että et mäkin tota, niinku eduskuntaa, mä, mä niinku kritisoinut, kun se on tehty semmoiseksi vähän niin kuin poliittiseksi teatteriksi, niin kuin hmm, mitä puhuttiinkin. Joo, että, joo, joo. että siellä on se oppositio ja siellä on se no hallitus joo. ja sitten ne Vaihtuu, vaihtaa, vaihtaa, vaihtaa päittää. Sama homma jatkuu. Ja, ja, si, ja sit vaikka me niin istuttaisiin siellä sitten pitämässä niitä välillä puheenvuoroja, joo. niin se ei niin muuta tavallaan mitään siinä systeemissä. Mutta niin, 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 paikallistasolla, niin, niin, niin paikallispolitiikassa tai kuntatasolla, niin sinähän pystyy oikein vaikuttaa niin kuin konkreettisesti asioihin. Niin kun... pystyy, kyllä mä väitän, mä väitän edelleen, että, että, että me muutettiin VKK eduskunnassa todella paljon. Mä väitän, että me saatiin aikaan se, että ei tullut toista kertaa koronapassia, ei tullut toista lockdownia, ei tullut maski. Siis me saatiin se, mm. mä, mä väitän, että et, ja sitten se, mikä on kaikkein tärkeintä, niin meillä on paperijälki. Eli mm. jos, jos tästä joskus päästään siihen tilanteeseen, että meillä on vaikka oma tuomioistuin, hän ei estä meitä perustamasta omaa tuomioistuinta. Mm. Kootaan kansalaisista, pidetään vaalia, ja perustetaan oma tuomioistuin ja ruvetaan jakamaan tuomioita. Niin, että voidaan perustaa vaikka tasavallan tuomioistuin, mm. joka katsoo niin kuin tavallaan tätä tasavallan, niin siinä vaiheessa meillä on eduskunnassa paperijälki. Mm. Joka näyttää sen, että me ollaan kysytty kirjallisesti. Me ollaan pyydetty tutkimaan sisältöä. Me mm. ollaan pyydetty niin kuin, turvallisuusselvitykset, ja niihin ei ole vastattu. Mm. Tai jos niihin on vastattu, on sanottu, että ei niitä tarvitse Suomessa tutkia, kun ne on jo EU-ssa tutkittu, mutta ne tutkimukset on salaisia. Mm. Niin, niin me, meillä on niin kuin, tavallaan se paperijälki siitä, että sä voit saattaa oikeudelliseen vastuuseen. Ei ehkä tässä oikeusjärjestelmässä, ei ehkä omassa, ehkä ei koskaan, mutta ainakin se on, mm -hmm. ja mä väitän, että sillä oli suuri vaikutus, että me oltiin silloin siellä. Ja myöskin niillä aluevaaleilla, että tuli se kymmenen aluevaltuutettua ja muuta, että silloin tosissaan säikähdettiin, mm -hmm. koska me ei oltu kuin kaksi viikkoa ennen aluevaaleja, kun päätettiin osallistua niihin. Tai onko kaksi-kolme viikkoa ennen päätettiin, että okei, osallistutaanko, mietittiin, että on joo vai ei. Joo. 4 5000 ihmistä ympäri maata rupesi julisteita kiinnittämään, laittamaan. Joo. Siis ihmiset uskomattoman paljon töitä ja sitten ihan valtavia äänisaaliita. Mm. Niin kun ilma, mulla ei ollut täällä yhtään julistetta eikä yhtään mainosta, mä sain jonkun 600 ääntä. Ja, ja, suurin osa meni 200 300 äänellä läpi. Joo. Et, et niinku tavallaan että Heli sai 1200-1300 ääntä. Joo. Ja, ja, ja niinku tavallaan se, että... Mut, et, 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 nämä on niinku sellaisia kysymyksiä, mitä on niinku mun mielestä, että tämä ei ole niinku nollasumma peliä eikä niinku mustavalkoista peliä, vaan se, että et, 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 et jos et, ei halua jos asioihin vaikuttaa tässä systeemissä, niin, mm. niin, niin Si siihen on keinoja ja, ja tota, nyt on mun mielestä otollisempi aika kuin ikänä. Ja sit, jos ei halua, jos haluaa niin kun irtaantua ja katella mm. tavallaan, että toi on syöpö ja mm. toi on psykologinen operaatio ja tuolla vaan mm. niin hämätään kansaa ja kaikki instituutiot pitäisi romuttaa ja, mm. ja, ja, pitäisi elää niin nakuna villinä metsässä, niin mun mielestä erittäin hyvä. Sitten vaan tekee niin. Kyllä, kyllä. ei niin niin yhtään wow. arvostelematta, että, et jos se tuntuu itsestä siltä, että tämä on nyt se juttu, niin siitä vaan ja, ja sitten kun tässä on se, että mä, mä niin kuin jotenkin katsoin sellaisesta niin kuin, ehkä niin kuin omasta perspektiivistä, että kaikille on niin kuin se oma paikka olemassa ja oma mm. vaikuttamisen tapa. Mm. Et, et ei ole yhtä ainoita oikeaa. Niin ne, jotka lähtee perustamaan sitä omavaraisyhteisöä, niin se, se on tosi hyvä, että mm. ne lähtee tekemään. Sitten on joku ihminen, joka haluaa vaikka vaikuttaa siellä paikallistasolla ja siellä mm. kuntapolitiikassa, se on tosi hyvä paikka. No. Sitten me tehdään vaikka tämmöistä niin vapaata mediaa kummatkin. Mm. Se, on, se, on, tosi tärkeää, se niin keskustelun lisääminen ja moniäänisyyden lisääminen. Niin jokainen löytää sen niin vähän tähän Steiner-kouluun palaten, että niin se oma juttu, että mitä sä teet. Ja, ja, ja sitten niin löytää siinä sen, koska just, meillä kaikille on tilaa ja, ja just se, että, niin, niin, että on itsellä niin sellainen muoto, että, että tota, pitää osata päästä irti, mutta ei luovuttaa. Että sitten myöskin se niinku tavallaan, että jos ei se toimi ja jos ei se tunnu hyvältä, päästään irti. Mutta ei se tarkoita sitä, että sä luovutat siitä tavallaan, mi mit, mitä sä oot tai mitä sä haluat tehdä. Että et niinku, okei, okay, että tuli kokeiltua, tuli katsottua, no ei toimi, päästään irti. Mutta et sä luovuta silti niinku tavallaan se, että se on eri asia, että päästään irti. Että katsoa, että tämä ei toimi mulle, että no mä katsoin, että toimisiko toi. Ja, joo. Ja, joo. Joo, ja sitä, sitä mä mietin niinku... Kuin kun mäkin olen nyt niin kuin seurannut silleen tavallaan kolme vuotta ihan niin kuin ytimessä tätä, tätä meininkiä tässä, niin ylipäätään mä toivoisin, että ihmiset etsis enemmän niitä niin kuin yhdistäviä tekijöitä kuin niitä erottavia mm, tekijöitä, mm. koska me niin äkkiä, tosiaan kun se ruuvi löystyy, niin mm. myös niin kuin tämä, tavallaan se kriittinen kansanosa, niin saadaan tappelemaan keskenään – MUN mielestä mitään naurettavimmista asioista, mm. että onko sun Jumala oikea vai mun Jumala oikea. Tai sitten niin se, se menee sellaiseksi, no mitä ollaan sivutukki, niin myös ego ottaa nimenen, meistä nimenen, vallan nimenen. äkkiä, että niin on meillä valtaa tai meillä on näkyvyyttä. Niin mä, mä toivonkin, mä sanoin tuossa jossain podcastissa, että mä toivoisin, että kaikilla ihmisillä nousisi kusipäähän, koska sitten se voi tulla pois sieltä. Niin et, et ne, ne on semmoisia. Ne on semmoisia niin myös inhimillisiä asioita, jotka meidän pitää vaan niin kuin käydä läpi. On, on. Se on just niin. Se on, just, se on hyvin sanottu, että se on, se on nimenomaan inhimillinen prosessi, joka pitää käydä läpi. Ja Joo. se voi olla, että se pitää käydä monta kertaa läpi. Se voi että pitää olla tosi rajusti käydä siellä läpi joku ymmärtää sen niin kuin jostakin podcastista tai jostakin kirjasta mm. tai niin kuin jostakin uskonnosta tai jostain muualta, että sä saat sen tavallaan mallin, mallin, mallin niin kuin sieltä. Mutta siis, siis kaikkihan tämä on niin kuin inhimillistä tavallaan, missä, missä me ollaan. Tämä on nyt meidän niin kuin tietoisuus nousee sellaista vauhtia. Jep. Että, että ei ole niin kuin ennen nähty. Ja sitten Just myöskin näin. tämä niin kuin, siis koko globaalisti tietoisuus nousee. Niin kuin, ja mitä enemmän tietoisuus nousee, niin sitä enemmän niin kuin, tavallaan se kiihtyy. Että sehän, sehän me nähdään nyt, että, että nämä niin kuin rakenteet paljastuu. Ja kyllä mun mielestä tämä vastapuoli on ihan paniikissa, jos niin sitä voi vastapuoleksi mm. sanoa sanoa, että onhan tämä niin ratkaisuja, mitä täällä, täällä tapahtuu. Et se viimeinen, viimeinen, on niin tämä viimeinen yritys on niin saada ihmiset niin pelkäämään keinolla millä hyvänsä mitä tahansa. Niin, niin. Se, etä, se on, se on vähän niin kuin semmoinen, sanoinko mä eilen sulle, että semmoinen niin hyökkäysihmisyyttä vastaan. Että semmoinen 360 astetta Joo, tuleva niin kuin energiakriisi, maailmansota, ja. pandemia, ja. joku, että ja. tavallaan se pidetään siinä niin kuin reaktiivisessa ja. tilassa. Ja sit kun sä oot vaan niin kuin, sit kun sä oot vaan niin kuin, sä otat kaavista hörpiä ja katot niin kuin, mäkin katon joka päivä Hesari, niin että no niin, että mitä jaskaa tänään on tarjolla, että, joo. että tota, jaahas ja tätä pitäisi pelätä ja tämä on huonosti ja tämä on huonosti mm. ja sitten jaaha, jaaha, että, että tota, sitten sellainen niin kuin huu. Just näin. Joo, joo. joo, mulla on ihan <laughs> sama. <laughs> mulla on ihan <laughs> sama, että niinku sen vaan. Joo, joo, kyllä. Ra on. rauha tässä hetkessä. Joo, nä- näin se on. Näin se on. Mutta niin, tota, eletään tosi mielenkiintoista aikaa. Siis. Eletään huippumielenkiintoista aikaa, siis on ihan uskomatonta, että, että ollaan täällä niin tässä ajassa. Yeah. Ja, tämähän on, niin kuin, äh, tämähän on niin valtavan siis opettavaista ja pitää olla niin kiitollinen. Ja, ja, ja tota, tietysti tuossa alussa, kun kysyit, että kuka, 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 siinä olet, niin sellainen, mikä tietysti on entä, sanonta, että niin tavallaan 75 prosenttia susta määrittää viisi sun lähintä ihmistä. Mm. Eli, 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 ne määrittää hyvin pitkälle ne läheisimmät ihmiset, miten sä ajattelet asioista ja. ynnä muuta. Ja, ja. ja tota, niin siinä piti palata tietysti niin kuin oman, oma vaimon merkitys. Oma, me ollaan oltu nyt 17 vuotta naimisissa ja asuttu ja. ympäri maailmaa. Ja, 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 on kolme lasta ja, ja niin kuin muuta sillä lailla, että, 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 että niin kuin, äm, on itse todella kiitollisessa ja onnellisessa tilanteessa siitä, että on kumppani, jonka kanssa pystyy kasvamaan ja katsomaan Joo. näitä asioita. Ja niin kun, meillä on kummallakin, meillä on kummallekin tärkeää aina se, että, että, että oppii sieltä toiselta. Toisella on Just. tarjota niin kun, ähm, opittavaa näkökulmia muita ja kumpikin tavallaan. Ei nyt kilpaile siitä, mutta kumpikin niin kuin tavallaan mm -hmm. pitää huolen sen, että se oma niin tietoja, ja taito ja ymmärrys ja a a tapa katsoa asioita laajenee koko ajan. Mm. Ja sitten se laajenee sillä lailla, että kumpikin vaihtaa koko ajan niin kuin näkemyksiä ja ajatuksia ja muita. Ja. Ja Kyllä ky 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 mä olisin niin kuin ihan eri ihminen ilman, ilman tuota häntä ja. ihan varmasti. Ja. Ihan varmasti, että se on, on, on hmm. tota, niin iso merkitys. Joo. Joo, teillä on hyvä meininki, kun <laughs> tuossa näki, näki tuota perheen arkea, niin teillä pyörii pari ja koira <laughs> ja kolme lasta ja vauhtia <laughs> ja vaarallisia tilanteita riittää. Joo, eikon? kyllä. Joo, on se, se on ihan totta. totta um, mä tajusin, että yksi iso juttuhan tosiaan, tosiaan niin kuin, tuossa myös oli, oli niin kuin toi, ja jokin verran me tuosta mediasta puhuttiinkin, Joo. ja, ja sullahan syntyi niin kuin, TV sitten myös. Niin kuin, tuliko se silloin tota, aikoinaan, tuliko se niin kuin, VKK myötä, vai oliko se vaan, että sä halusit niin kuin, myös niin kuin, tuoda erilaista uutisointia Suomeen? Joo, siis Posi, -Posi TVn juuret juontaa 2014 San Franciscoa. Okei. Okay. Joo, että se on, niin kuin siellä on syntynyt kyttiivi, perustettiin silloin. Itse asiassa silloin oli se tosiaan se tilanne, että tämä, tämä huijattiin multa, tämä edellinen mediafirma, ja mä olin tehnyt sen elokuvan, ja silloin, niin kuin oli, oli tota, kaikki rahat Ja vaimo sai sitten Stanfordista, Stanfordin yliopistosta vierailevan tutkijan paikan. Okay. Ja, ja me muutettiin sitten tuonne Piilaakson paloaltoon, San Franciscon kupeeseen. Just. Ja, ja tota, käveltiin sitten iltasin siellä siellä tota, kaduilla nuorin tytär oli yksivuotias silloin, kun muutettiin sinne ja mietittiin, että, että, okei, että, mikä on sellainen asia, mitä voidaan tehdä vielä eläkkeellä kiikkustuolissa ja se on mm -hmm. hauskaa. Että, että siinä vaiheessa oltiin niin kuin tehty elokuva ja meillä on, elokuva, on Briteissä ja, yeah. ja, ja, tota, Oltiin, mä olin todennut sen, että, että tämä elokuvan tuottaminen on niin katastrofaalista e hommaa siinä mielessä, että sä oot niin viimeinen siellä ravintoketjussa sitten kun se elokuva on valmis. Että, että, et, ja ja mä olin tällainen niin niin tämä luovuuden dilemma, että jos sä oot luova ja sä oot yrittäjä, niin, niin, niin se itse asiassa se sun luova kenttä, miten sä voit toimia, supistuu. Jos sä perustat joo, yritykseen, joo. koska sit sä tarvit asiakkaita ja sit sä tarvit laskutusta ja sit sä tarvit sitä ja tätä ja sä luulet, kun sä perustat sen yrityksen, että et niin kuin mullakin oli siinä ä, edellisessä mediayrityksessä, niin, niin kuin mä sanoin, että meillä oli maailman suurimmat mainostajat, me suunniteltiin ne mainoskampanjat, me tehtiin ne hmm. toteutuksia, me niin kuin, ä, niitä palkittiin niitä ja siis todella hienoa, mutta sitten se yhtäkkiä, kun vaikka sä oot, niin kuin luovalla alalla ja media-alalla ja mainosalalla ja sulla on oma media, niin sä tajuat, että se on ton kokoinen se laatikka, missä sä pyörit. Mm. Että et, et sä voi niin kuin, tavallaan, sitten mä ajattelin siitä, että no okei, että tämä elokuva, niin kuin, että se laajentaa sitä spektriä. Ja tota, sitten sen jälkeen, kun mä totesin, että okei, että kyllä siinä elokuvassa on niin kuin laaja, laajempi spektri siinä luovuudessa ja, ja, ja tota, ohjaamisessa ja tuottamisessa ja muuta, mutta sitten sit se pienenee taas sen takia, kun sulle ei ole varaa tehdä niitä. Mm. <laughs> eli, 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 eli mm. tota, sit, ja sitten sit siitä päädyttiin niin kuin siihen, että okei, että mediayhtiö on ainut vaihtoehto, missä se luovuus ei asettaa, tai mediayhtiö on ainut liiketoiminta, missä luovuudelle tulee vähiten rajoituksia. Yeah. Ja perustettiin kyttiivi, jonka tarkoituksena oli, silloin oli ebola, kauhean paha ebola, virus Afrikasta. Hmm. Afrikasta ei uutisoitu mitään muuta kuin ebola. Sitä ja tätä, päätettiin, että lähdetään Afrikkaan tekemään hyviä uutisia Afrikasta. Just. Ja perustettiin San Francisco'n TV Inc., joka on nykyään New Yorkilainen yhtiö. Meidän, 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 mediayhtiö. Ja, ja tota, tekemään hyviä uutisia. todella iso jakeludiili tehtiin maailman kuudenneksi suurimman operaattorin kanssa. Meillä oli niin kuin 30 miljoonaa subscriberia tilaa niin kuin tila ja, ää, tota, paperilla. Sitten me tehtiin ää, nigerialaisen etisalatin kanssa, kenialaisen safarikomin kanssa. Meillä oli siis neuvotteluja, siis kymmenen ma maailman suurin operaattorin kymmenen maailman suurimman operaattorin kanssa. Ja siis osan kanssa oli niin kuin iso dealit me tehtiin Afrikan suurimman mediayhtiön kanssa. Meillä oli 70 afrikkalaisen elokuva- ja sarja, TV-sarjatuottajan kanssa esisopimukset tuotannoista. Okay. Siis tehtiin massi. Meillä oli oma, oma applikaatio, joka Jaa. oli sellainen, että sä pystyit niin lataamaan, koska netti oli tosi kallis Afrikassa, niin sä pystyt menemään niin ostoskeskuksessa ja lataan sen sisällön siellä ostoskeskuksessa ja muuta. Just. Ja tota, kolme ja puoli vuotta tehtiin sitä Afrikassa, kunnes sitten tultiin siihen tulokseen, että, että ähm, käytiin niin kuin tosi isoja neuvotteluja tällaisen, tota, ähm, koko Afrikan kattava mediayhtiön kanssa, joka omisti muun mm. muassa 10 prosenttia Facebookista. Mm. Niin, niin, niin ähm, ja ne neuvottelut sitten käytännössä karjoutuivat siihen, että, että, että että niin kun mä koitin liian lujaa klausata sitä diiliä, ja sitten kysyä, että no eikö sulla ole rahaa. Sitten mä sanoin, että no, me ollaan tässä kolme ja puoli vuotta väännetty, että nyt pitäisi saada ne sisältörahat niin kuin sisään. Ja mm. sitten ilmoitti, että okei, että ei meidän kanssa. Ja sitten piti tehdä päätös, että kun vanhin tytär oli menossa kouluun, että, jäädäänkö, tota, jäädäänkö vielä Etelä-Afrikkaan vai tullaanko Suomeen. Ja sitten tultiin Suomeen. Ja on ed siis se yhtiö, yhtiö on edelleen toiminnassa, tämä yhtiö ja sitten tavallaan kaksi, mä olin sellaisen kansainvälisen startup-pankin liiketoimintajohtaja pari vuotta, saavattiin avattiin 31 yhteen maahan niin kuin pankki ja pääsin niin kuin opiskelemaan tämän GDPR-PST2-lainsäädännön ja oltiin eka suomalainen pankki, joka teki tällaisen Electronic Money License, siis todella innovatiivinen systeemi ja Jaha. se, Päättyi sitten 2018, varmaan mä jäin siitä pois. Niin sitten perustet, 2000, on perustettu siis 2019. Okay. Ja ekat ohjelmat on tullut 2019 ulos. Okay. Ja ne on hyviä uutisia Suomesta. No niin. Ekat ohjelmat. Ja on no edelleen, jos menee sinne ykkössivulle ja niin <hä> Siellä on vähän eri meininki. Sitten se 2020 tuli tavallaan. Tuli, tuli siihen ja sitten tuli tämä erillispaketti ja muuta, että se jäi, niinku, että se, et se sivusto on ollut ylhäällä ja posi, niinku, ekat jaksot on sieltä jostain Jaa. varmaan syyskuulta 2019. Jaa. Ja, ja tota, sitten sit kun tuli tämä niinku, hyppäys tähän Kepun keskusta tota, puheenjohtajakisaan, niin sitten jäi vähän taustalle, mutta jo Alfa-studion aikana niin alfa TVlläkin näytettiin positeVn ohjelmia. Okei. Okay. Et, et se oli jo niinku silloin ennen, ennen tätä, niinku, mutta sitten tämä uutisointi alkoi silloin lokakuussa 2021 vuoden loppuun. Joo. Niin tämä uutisointi alkoi ihan siitä, että silloin, meni kuppinuri. mä katsoin, niinku, että okei, että täällä ei, tää ei niinku, ja mä muistan vielä, kun, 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 aikaisemmin oli tehnyt niin leffaa ja, mm. ja, ja, muuta, niin, oli niin tavallaan niin te standardit oli tosi korkealla. Mm. Ja, ja, ja oli niin kuin, oli niin pitänyt itsellä sillä lailla, että, että, että matskun pitää olla niin huippulaatua, mitä tulee ulos. Oli yeah. Ja sitten tota, Juhon kanssa, me rakennettiin tuonne studio tonne, tota, vanhan navetan yläkertaa. Yeah. Ja, ja, mä menin kuvaamaan sitten ekan, ekan, jakson sinne. Ei ollut promptereita eikä mitään. Ja tota, sitten mä katoin sitä jaksoa, että tämä on aivan hirveä laatusta. tämä <coughs> Tä on aivan hirveä laatusta. ei tätä voi julkaista. Sitten mä tein kuitenkin sillä, että mä lähetin korhose Juhalle sen, yeah. sen tota, ekan uutisjakson. Sitten mä laitoin, ja mä sanoin sen, että katon nyt, että, että katso, mitä jaskaa täältä tulee. Että, yeah. että, että niin Juha oli että ihan myölettömän hyvä, että nyt julkaiset tämän. Ja mä olisin, että en mä voi, mä tämän julkaista. Että, että, tota, niin Sitten mä sain niin itselle omassa mielessä myytyä sen niin, että Okei, tämä on uutisia, että tämä ei ole leffa, että menkö Ja mä ei, painoin mennä. julkaisen ja siitä se lähti sitten. Mutta, okay. mutta Juhalla oli sillä lailla ratkaiseva vaikutus, että mä olin ihan varma, että ei tällaista niin sanotaan vaan julkaista. Että ei tää, ei tää. Se oli vaan, nyt on hyvä. Ja nyt Juha, on Juha, joo, joo, hyvä. joo, joo, joo. joo, joo jo. ja. Joo, ja, ja siis, tota, siis, siis, siis sillä, mun mielestä se oli tosi me merkittävä rooli niin kuin, tuoda sitä niin kuin, oikeasti eriävää ääntä. Mm. Ja sille, että mm. tavallaan siinähän syntyi semmoinen niin kuin, vapaa uutismedia. Kyllä. Että onhan totta kai niin kuin, Suomessa kaikenlaisia niinku vaihtoehto kanavia oli Juhan Pöritti Touken tupea tuossa pitkään, ja siis semmoinen, että sitä on ollut erilaista, mutta teillähän tuli tavallaan niin kuin, erilaiset uutiset. Mm. Joo. Si Joo. Siitä muodostui ja, ja toihan oli siis tota, Ville Puromäki oli mulle tässä podcastissa aiemmin tuossa vieraana ja Ville vähän juttelikin siitä niin kuin, että teillähän oli ihan TV-kanava vähän aikaa. Oli, oli niin ja siis edelleenkin on TV-lupa, että, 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 että tota, se, se, siinä tosiaan se lähti sitten aika hyvin siinä, siitä heti alusta, koska me nähtiin, että tällaiselle on tilausta ja tota, ne niin kuin katsojamäärät alkoi nousta hyvin nopeasti. Silloin, silloin, alussa. Ja, ja tota, mä muistan, me myytiin jotain tällaisia, me myytiin niitä valmiusluomupakkauksia, niitä muuten kysytty edelleenkin, että ne tulee pian Joo. taas myynti. Mutta siis me myytiin parhaillaan niitä ihan jollain niinku parilla tonnilla päivässä. Okei. Okay. Että niitä meni niinku, niinku lähti, okay. lähti tota, että meillä oli Siis okei, okay, se oli niin kuin ne ja tilaukset yhteensä, ei se voi olla pelkkää pakkauksia. Mutta sanotaan, että niitä meni, siis, niitä meni sellaisia summia päivässä, että se oli ihan niin kuin, mä olisin, että okei, okay, että tää, täällä on niin kuin yleisö, ja. Joka, joka, joka on tälle, tälle, tällaiselle niin uutisoinnille. Ja sit, sit, kyllähän Ville, Ville, oli tosi paljon, niin Ville merkitys oli tosi iso siinä, siinä tota, sit kun ruvettiin suunnittelemaan sitä TV-kanavaa, koska yksin ei olisi pystynyt niin kuin tekemään sitä, määrää sisältöä, mitä silloin tehtiin. Ja sitten kun ennen kuin me, ennen kuin me niin kuin lähdettiin eetteriin, niin Jujuhan tuli sitten mukaan. Joo. mukaan ja sanoi ihan suoraan, että ei tuollaista kuraa voi telkkarin laittaa, että nyt pitää laittaa niin fiksota se tavallaan just Joo. sinne tasolle, minne mä halusin viedä sen, niin sen, ohjelman, että se ei ole niin yhden miehen yksin studiossa kuvaama niin kuin Tän... niin kuin, koti me... vetää kotivideon niin nii, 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 <laughs> nii, että, että se saatiin se taso tavallaan sieltä että saatiin, o, saatiin hyvät saatiin äänet sitten meille tuli meille tuli meillä on ihania sijoittajia meille ja. tuli niin kuin, sijoittajia mukaan jotka, että me saatiin ostettua niin kuin viimeisen päälle kamerat ja valot ja, ja. ja, ja, ja mikit ja äänet ja sitten se siis olihan se sisällyttämän älyttömän kallista että lähettää että missä vaiheessa me ollaan niin kuin, eletty noilla tilaajamaksuilla pelkästään, vaan meillä on niin kuin koko ajan olla, olla niin kuin, kiitos sijoittajien, joilla on pystytty niin kuin, toimimaan. Mutta se lähti sitten siitä ja sittenhän se alkoi se myrkky myrsky, kun tavallaan sieltä alfa Studiosta oli heitetty pois ja sitten yhtäkkiä niin kuin oman kanavan kanssa ja. Nää, vetämässä, niin kuin, että no niin, Hesari valehtelee tästä tänään, Yle valehtelee tästä tänään ja, mm. ja, ja, ja esittää niin kuin disinformaatiota ja misinformaatiota. Eli ruvettiin käyttämään sitä termiä, mitä, mitä he käytti niin kuin tavallaan meistä, niin kuin, jotka, ja. jotka halusivat keskustella asioista ja toi toisenlaista näkökulmaa ja tiedettä esiin. Ja Hä? sehän suututti. Puhutaan tästä. Kun tota sanoit tuosta niin disinformaatiosta mm. ja misinformaatiosta, mm. niin, niin tota, se oli aika niin kuin, miten sitä nyt sanoisi? Aika rajua se valtakunnan uutisointikin, kun Posi TV tuli telkkariin, oli. Oli, oli. kun alkoi se tv kanava paikka, oli, niin oli. siinä kyllä niin varotettiin kansalaisia, että älä kato sitä. Joo, joo, ja että sitten... Se on aika pelottavaa juttua, I... mitä siellä tulee. Joo, ja sitten siinä hyökättiin suoraan niin kilpailijaa vastaan, vastaan, että, että ilta esimerkiksi väitti. Iltasanomat teki sillä lailla, että ne otti niin kuin Janus Putkosen sanat ja, ja laittoi mun suuhun. Ja sitten siitä, siitä teki niin kuin jutun, että positiivinen levittää Kremlin propagandaa. Sitten mä olin, niin kuin, että tämä ei ole totta, että en mä ole noin sanonut. Ja, ja tota, mä tein siitä niin kuin valituksen julkisen sanan neuvostolle, koska kaikki otsikot ja kaikki muut niin kuin perustu siihen. Ja ne vaan otti niin silloin, että että ei kato, Putkonen sanoo tuolla noin. No sehän on melkein sama kuin tiainen, kun tian. siellä on nen perässä. Ja sitten kirjoittaa, noin Jukka Tianan sanoo näin. Mä olin, että no, okei, okay, että, että, että mä teen valituksen siitä JSNlle, ja tota, sitten pitkän valituskerteen jälkeen, niin nehän anto siitä niin huomautuksen iltasanamille. Ja sitten tavallaan kostoksi siitä, että kato, kun päätoimittajat joutuu rankasemaan, kun se kostuu päätoimittajista niin jäsenen, niin tavallaan sehän on niille tosin olla tilanne, kun ne joutuu rankasemaan kollegapäätoimittajaa ja. ja antamaan huomautuksen. Ja. Niin, sitten kaikki, kaikki lehdet kirjoitti seuraavana päivänä, että Kremlin propaganda levittävä pois, niin kuin kostoksi siitä tavallaan, että, että, että tota, ja, ja siis edelleen se, siitähän se lähti, se myrsky, kun me silloin butsan, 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 me kyseenalaistettiin Butsan uh, tää uutisointi, ja sitten tämä Olli Postin mustamaalaus niin kuin Ylellä, joka Joo. myöskin kyseenalaisti sen, ja meillä oli siis lähteenä turkkilainen ajendiklehti, lehti joka todisti niin kuin tällaisen ähm, äh, siis ohjelman, ja se on sata vuotta vanha lehti muuten, ne todisti niin kuin tällaisen ähm, Auringon valo, varjo ohjelman mukaan, että ne varjot, jotka oli niissä kuvissa, joita New York Times näytti, ei voinut olla siltä päivältä. Niin, Sitten niin. meillä oli Butsan pormestarin lausunto, joka oli siellä tosi iloisena sillä, lailla, että jä, jä, että tämä on vapautettu siinä päivänä, kun mukaan väitettiin tapahtunut kansanmurha. Ja, ja sitten meillä oli tota, se, että ei päästetty, tota, ä, britit esti, siis Vasilin, tän, tän, tota, Venäjän YKn suurlähettilään, kun hän pyysi niin kuin, hätäkokouksen, niin ei annettu kokoontua, ei annettu lausua, ei annettu sitä todisteita. Ja hmm. meillä oli nämä kolme, sitten me katsottiin, että okei, okay, että mitäs New York Timesilla on? Ei mitään. Sitten mitä Hesarilla on? Ei mitään. Niillä on vaan New York Times, että mikä on se lähde. Ja sitten lopuksi, niin. Siinä Hesanin mustamaalausartikkelissa niin niiden lähde oli tämän Bellingradin twitter twiitti joka on niin. siis näiden globalistien tällainen niin kuin, muka investigative joku juttu. Mutta siis niillä ei ollut mitään muuta kuin yksi twiitti lähteenä versus meidän lähteet. Mutta siis sehän on, on, on niin kuin, siis to, ja, ja tämäkin on sellainen aihe, että näistä voi niin kuin, ehkä nyt jo voi vapaammin puhua, siis, siis se niin kuin, tämä niin sotauutisointi. Se on, se aika, on, se on aika, se aika kinkkinen. Sotauutisointi on todella kinkkistä ja se on todella, kun pitää ymmärtää se, että, että Sun Tzu sanoi, että kaikki sodan käynti perustuu petokselle. Mm. Ja, ja se, sehän perustuu petokselle. Kaikki sodan käynti perustuu petokselle ja valheelle. Ja just silloin, kun me, että niin kuin, kun me tehtiin tämäkin juttu. Niin mehän haettiin sitä tavallaan, että kun Yle niin kun oli Postia niin kuin valtavassa artikkelissa ja, ja. ja, ja siitä oli TV-insertti, se oli jossakin A-studiossa tai jossakin oli niin kuin iso insertti. Ja. Niin me katsottiin niin kuin, että hetkinen, että et, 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 et eihän tälle ole pohjaa tälle mustamaalaukselle ja nostettiin ja. se tavallaan se uutinen niin kuin sitä kautta, että se ei ollut varsinaisesti Äh, niin kuin tämän Butsan kansanmurhan kiistäminen. Tämän, niin. Tai se telotuksen niinku, niin. pues, kiistäminen, vaan se oli sen Ylen uutisen pohjan kiistäminen, josta Jare. me tultiin yhtäkkiä siihen tulokseen, että eihän nämä päivämäärät voi pitää paikkansa. Ja, ja, <tiöntilä> ja, ja. ja, te ja tehtiin sitten niin uutisjaksoja ja sen jälkeen kyllä niin kuin media piti huolen, että meiltä katos kaikki mainostajat. Että et me, meiltä kaikki mainostajat ja sitten homma johti siihen, että meidän televisioverkkohan, senhän omistaa osittain BlackRockia ja, ja, ja nämä muut, eli, eli se myytiin silloin aikanaan veloton televisioverkko. Ja nyt sitten, kun me haettiin uusi TV-lupa viime syksynä, niin yhtäkkiä Digita ilmoitti meille, että meillä oli siis sovittu jo, että lähetykset alkaa sinä päivänä. Ja joo. kaikki oli sovittu. Niin yhtäkkiä tää niin Digitan kumppani ilmoittaa, että joo, että teillä on maksamattomia laskuja. No, me ei voitu ikinä lähettää televisiossa... Sekuntiakaan ilman, että kaikki oli maksettu ennakkoon. Meidän, no, okay. meidän piti aina maksaa niin kuin ennen, siis se piti olla viikkoa ennen niiden tilillä seuraavan kuukauden lähetysmaksut, kaikki lähetysmaksut, mm. että me voitiin lähettää, mikä on ihan naurettavaa, mutta siis meidän piti etukäteen maksaa, maksaa, niin sillä tavalla, että okei, okay, että te olette itse irtisanonut sopimuksen meidän kanssa. Mm. Et, et si, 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 si se meni niin pahaksi, niin niinku, että se tapahtui silloin lokakuussa 2022, kun, kun tota, tuli tämä juttu. Niin mä sain sitten kahdelta luottoluokitusyhtiöltä tai tällaiselta niinku, luottorekisteriyhtiöltä, Bisnodelta ja asiakastiedolta kirjeet, yeah. joissa oli, että niinku, mun luottotiedot on mennyt. Ja sitten mä oon niinku, aina pitänyt, tietysti yrittäjänä pitänyt aina pitää niinku, viimeisen asti huoli, että luottotiedot, koska Jep. se haittaa sitten ihan kaikkea, jos sulta sattuisi ne menemään. Joo. Ja siinä oli sitten ainoa valitusosate oli, että, että jos on jotain valitettavaa, niin pitäisi valittaa sille velkojalle. Mm. Velkoja kohta oli tyhjä ja summa oli tyhjä. <laughs> ja, kun, ja kummassakin. Ja ainoa valitusosate oli se velkoja. Ja sitten mä niinku soitin semmoista, että mitä tämä on, niinku, että, että, miten voi, että kelle mä oon mitäkin velkaa. Et, että niinku, pitähän tehdä nyt ilmoittaa, jos mä oon jollekin jotain velkaa, tai jos joku on lasku jäänyt maksamatta, että te voi viedä mun luottotietoja ilman, että mä oon jollekin jotain velkaa. Ja niin yeah. että no näin se vaan on. Ja sitten multa suljettiin pankki, luottokortti. Yeah. tämä oli kaksi viikkoa se iltasanamien uutisten jälkeen. Multa suljettiin luottokortti, ja sitten rupesi tulemaan kaiken maailman niinku vakuutusmaksuja, ylimääräisiä niinku vakuutusmaksuja ja kaikkea muuta. Niinku. Ja tota, sitten sit mä laitoin digitaalinen niinku kirjeen, silloin lokakuussa 2022, että, että force major tilanne. Et nyt on niin kuin, siis kun sopimuksissa on aina tämä force major, yeah. eli, eli ylivoimainen este. Mä sinne, että nyt on ylivoimainen este, että me ei pystytä tekemään TV-lähetyksiä, koska mä en tiedä, mitä tapahtuu. Et, et mun, siis mä oon saanut kaksi kirjettä, missä niin mun luottotiedot on viety, mutta ei kerrota, kelle mä oon mitäkin velkaa tai mistä syystä. Yeah. Ja, ja tota, nyt me keskeytetään TV-lähetykset kuukaudeksi. Yeah. Tämä pitää saada selvitettyä, koska mä en tiedä sitten, että jos se vaikuttaa yrityksen luoton saantiin tai yrityksen, niin, niin, yrityksen luottoluokitukseen tai mihinkä tahansa. Kyllä. Ja, ja tota, no, sitten, sitten tota, tuli joulukuun, niin Digita irtisano okay. se meidän TV-lähetyssopimuksen. Ne itse irtisano sitten. Ne irtisano, että okei, että me irtisanotaan tämä Mä olin sellainen, että, hu, että, huh. Että, että okay, että, koska se on tosi kallista se TV-lähettäminen, mä olin sillä, että huh. Et me päästiin, päästiin tota, se, selvittiin siitä, koska meiltä katosi kaikki mainostajat. Se niinku ja se Hesarin jutun jälkeen, niin meiltä loppui niinku, nekin, jotka meillä oli. <laughs> niin, niin, kukaan ei totta kai, koska et halua mitään, mitään tota Kremlin leimaa, Leim, leimaa niin itse. Et mä ymmärrän sen niin hyvin, kun on ollut mediaalalla siinä on tosi tarkkoja mainostajat on, siitä, on, että, on, on, että mikä, on. mikä, se on, sit, kun koko maan laajuinen kampanja niin pommitetaan, että et, et, niin täysin valheellisella väitteellä, no, ku, siitähän ei uutisoitu sitten, että se JSN antoi sen huomautuksen hirveästi eikä korjattu sitä uutista, mutta siitä saatiin tavallaan ö, yhdistettynä siihen, että mulla oli tämä PCR-oikeudenkäynti, niin, niin tavallaan oli se, että mua syytetään rikoksesta, ö, no kukaan ei ole uutisoinut siitä, että käytännössä se oli uskomattoman Hyvä se tuomio, mikä sieltä tuli. Eli Joo. ei rangaistusta. Todettiin, että nämä testit on vaarallisia ja muuta. Sitten oli tämä. 21. Tämä kiinniotto, että mua epäillään niskottelusta ja sitten tämä niinku Kremlin propaganda. Niin täältä rupesi tulemaan niinku jo kylältäkin viestejä, että susta varoitellaan, että sä oot vaarallinen. Sitten kun ei ole mitään, että mua ei tuomittu rikoksesta, ei edes syytetä. Ne on ainoastaan. Niinku, ähm, äh, siis, ja sittenhän sieltä tuli tutkinta, että kaikki nämä yhdistettynä siihen. Öö, niin oltiin tosi helpottuneita, kun se Digita irti sen sopimuksen. No nyt kun meidän piti viime syksynä aloittaa uudestaan lähetykset, niin Digita ilmoitti meille, että te olette meille 15 tonnia velko. Me oltiin niinku mistä. Niin ne sanoivat, että kun on kolmen kuukauden irtisanomisaika näissä sopimuksissa, niin niiden mielestä se, että ne on irtisanonut sen sopimuksen, niin meidän pitäisi silti maksaa kolme kuukautta lähetysmaksuja, koska meillä on ikänä edes lähetetty mitään. Niin vielä sen hmm. jälkeen. Niin, niin. Eli, ja, ja sitten sano suurin piirtein, että haastakaa oikeuteen, jos te maksaisitte. Mä olin sellainen, niin kuin, että okei, että näin niin kuin estettiin ainoan niin kuin, vapaan TV-kanavan toiminta. Siis superhärskillä tavalla ilmoittamalla, että meidän pitäisi maksaa siitä, kun me ei lähetetä, kun silloin, kun me sanotte, että me ei lähetetä, niin ei tarvinnut maksaa mitään. Niin Eli ne muutti niin kuin, sitä omaa käytäntöä lennossa. Ja sitten vielä se harskeen on siinä, että meidän olisi pitänyt maksaa lähetyksestä sen jälkeen, kun ne on irtisanonut sopimuksen. Ja, ja tavallaan sen takia ei tultu viime syksynä telkkariin, koska niin kuin se 15 on niin meidän, meidän koko kanavalle, niin se on sellainen raha, että ei, ei, niin kuin, tavallaan sen heittäminen vaan siihen, että okei, että te vaaditte nyt meiltä niin kuin perättömästi tota, niin me ollaan niin lukko tilanteessa, missä lähetysyhtiö kiristää meitä ja sanoo, että teidän pitää maksaa tämä, vaikka te ette ole ikänä mitään lähettänyt. vaikka me ollaan irtisanottu sopimus. E Tavallaan, että jos me alistuttaisiin kiristykseen, niin me maksettaisiin se, mutta sitten pitäisi silti maksaa ne lähetysmaksut, niin, kuin niin alusta alkaa. Jaa. Ja, ja, ja no okei, nyt ollaan sitten niin kuin muutenkin vaihdettu vähän tuota linjaa sillä lailla, että ei ole tehty niin kuin uutisia ää, niin paljon, vaan mä olen katsonut enemmän tästä niin sivistävää, että et niin sivistävää ja nostattavaa ja tietosuunta niin kuin laajentavaa, ää, hyviä, erinomaisia, niin kuin uskomattoman hyviä haastatteluja, haastateltavia älykkäitä, jotka, toisi, jotka tuo niinku uutta perspektiiviä. Mä näen niin tavallaan, että tämä menee niin hulluksi tämä homma, että tästä uutisoiminen, niin siinä tulee, sinun si, si, niin pitää koko ajan miettiä sitä, että okei, okay, että, koska niitä hulluja niitä asioita, mitä tällä hetkellä tapahtuu maailmassa, niin sinulla on niin kuin loputon määrä uutisoida niistä. No haluatko tarjota sitten sen tiedon? että nämäkin asiat on pielessä vai sen, että ajattelepa asiaa tältä kannalta ja tässä voisi olla ratkaisu tai tässä voisi olla miten toimia tai tässä voisi olla muuta. Niin näillä resursseilla, millä me ollaan nyt tehty, niin me ollaan keskitytty enemmän tähän, tähän niin kuin näihin niin kuin sivistäviin haastatteluihin. Ja katsotaan nyt, mitä uutisten kanssa tehdään, että toivottavasti löydettäisiin sellainen yhteistyö nyt näiden muiden... muiden niin kuin vaihtoehtomedioiden kanssa, että voitaisiin istua niin kuin samaan pöytään ja katsoa, että kuka haluaa tehdä ja mitä, ja, ja miten, sillä, miten sillä pystytään niin kuin rakentamaan niin kuin iso mediayhtiö ää, sillä lailla, että kaikilla, kaikilla on kivaa ja sitten että ihmiset saa sitä sisältöä, mitä, mitä he haluaa kuluttaa. Et, et, siinä mennään. Mutta siis positiivinen tarina on siinä mielessä tosi hieno, että meillä on tosi uskomattoman lojaalit ää, katsojat, jotka siis jos tulee joku pienikin virhe jossain, niin sieltä tulee saman tien, että hei, mm. tuolla on kirjoitusvirhe tai että itse asiassa tämä asia meni näin. Mä muistan, meillä yeah. on ollut ainakin kaksi kertaa uutisissa sillä, että se on korjattu sitten jälkeenpäin. Mutta siellä on ollut, niinku, että meillä on, niinku, meillä, meillä on niinku todella, ja mä oon todella kiitollinen siitä, millaisia niinku katsoja meillä on, koska he on todella älykkäitä ja todella niinku tarkkoja siitä, et jos sattuu niin, että meillä tulee joku virhe, niin se on saman tien sähköpostissa niin kuin viesti, että hei, toi, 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 toi ei nyt pidä paikkansa, että tässä on, niin kuin, että mitä se pitää. Ja nä näin tapahtuu ainakin kaksi kertaa, joka, joka sitten korjattiin. Ja Sä. ollaan niin kuin pyritty siihen, että ne standardit, että mä asetin silloin, niin kuin, että meidän journalistin standardit on oltava paljon kovemmat kuin kellään muulla medialla. Niin sillä me niin kuin pärjätään. Ja sillä me, sit, et, et, et kuka tahansa voi haukkoa mitä tahansa, mutta tule katsomaan se ja esitä se. Niin esitä, se fakt, esitä, se toinen fakta, joka kumoo sen uutisen, niin totta kai me muutetaan. Mm. Mutta sehän siinä on, kun he ei pystyneet esittämään niitä faktoja, niin piti aloittaa tämä mustamaalaaminen. Joo. kun se musta niin pohjaa, ei, ei ollut enää mitään muuta vaihtoehtoa kuin, että sä pärjää siinä. Joo. Ja, ja tämä on niinku yksi maailman kovimpia ja Et joku sanoi, että leffa on kovin ala, mutta kyllä mä sanoin, että kyllä niinku media-ala. Ja sitten kun mennään tähän niinku uutistoimintaan ja tämä muu, niin se on tavallaan niinku vielä raaempi kuin, kuin koska, koska tota, se, se, on niin monella tapaa niin raaka. Mm. että, että tota, kyllä se, niin jos pitäisi niin rankata maailman kovimmat urheilulajit, niin kyllä mä laittaisin sinne niin uutiskanavan uutis, niin kanavan mm. tuottamisen, pyörittämisen ja muuta, niin ihan sinne niin urheilulajien kärkeen. Että, mm. että, että, se on hyvin kokonaisvaltaisesti niin kuin kovaa hommaa. On varmasti on varmasti. Ja tota, me ollaan tässä niinku, reilu pari tuntia käyty aika mittavaa. mittavaa lä <laughs> aika, aika ison määrä, Joo. iso määrä asioita tässä, mutta tota, aa, uutisistakin voisi puhua vaikka miten paljon, mutta niin varmaan niinku, su suhun voi varmaan olla yhteydessä myös niinku vapaiden medioiden kyllä, kyllä. ihmiset. Niinku, kyllä. Kyllä. Että niin, miten lähtee sitä niin yhteistyötä Kyllä. kehittämään nyt sitten myös jatkossa. Ja, ja, yksi asia, mistä mä vielä halusin sun kanssa jutella, kun mä eilen näin sun, sun tota, uuden dokkarin. Melkein kokonaan. Siitä puuttuu Melkein. vielä pari kohtausta, joo. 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 mutta sä pääsit, joo. sä pääsit, maistamaan, mä pääsin maistamaan ma mitä on tulossa. Mä pääsin maistamaan. nyt innostunut dokkarin tekeen taas pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa, siis näin, pitkästä aikaa oli mahdollisuus tehdä isolle kankaalle. Joo. kankaalle tuota, että siitä on nyt vierähtänyt tosiaan kuusi vuotta, kun on viimeksi isolla kankaalla oma, oma niin kuin leffa pyörin, oma dokkari pyörinyt. Ja nyt sitten puolitoista vuotta sitten tässä, tässä niin kuin uutisia tehtiin silloin kesäkuun 20 sekka tai jotain, 2021. Mm. Homa meni sillä lailla, että, että tuota, Ville sai juttuvinkin ja, ja, ja sen mulle. Ja, tuota, mm, mä luin sen juttuvinkin läpi ja mä olin vähän sillä lailla, niin kuin, että antaa olla, että ei tää nyt, ei tää nyt niin kuin oikein, oikein, nappaa. Ja, sitten sit kuitenkin jostain syystä mä sanoin Villelle, että soita, soita tänne tuota, siinä oli tällainen Ilkka Pitkänen lakimies, varatuomari, ekonomi. Yeah. Ekonomi, joka sitten niin pystyy antamaan asiasta lisää tietoja. Ja sanoin Villelle, että soita nyt sille ja lakimiehelle ja kysä, sen, sen nyt siltä niin nämä kysymykset, mitä siinä tuli päällimmäisenä mieleen. Ja Ville soitti, siinä oli 80 minuutin haastattelun kuuntelin sen, että ei tätä voi julkaista, että, tässä niin yritetään valkopestä valkopestän niin kuin, rikollista, rikollista toimintaa. Et mä, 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 sanoin, niin että jostakin niin kuin syystä mä sitten sanoin, että, oikein, että mä, mä, otan niin kuin mukaan, mä menen itse haastattelemaan. Ja. Yeah. Mä menen tekemään niin kuin kunnon haastattelua. Yeah. Ja. Ja, ja, menin sitten itse sinne ja, ja tota, tehtiin haastattelu. Ja siinä oli tällainen tilanne, että että valtio oli haastettu oikeuteen muistaakseni tammikuussa 2021. Ja kun sut haastetaan oikeuteen, niin sun pitää vastata siihen tavallaan siihen kanteeseen, millä sut haastetaan, niin mahdollisimman nopeasti. Joo. Ja me oltiin siis siinä vaiheessa, kun tämä juttu tuli ulos, niin heinäkuussa muistaakseni 2021. Eli yli puoli vuotta oli mennyt siitä, kun valtio oli vastannut siihen kanteeseen. Ja me tehtiin juttu siitä näkökulmasta, että valtio ei ole vastannut tähän kanteeseen, niin kaksi viikkoa sen jälkeen valtio vastasi siihen kanteeseen. Ja silloin mä olin ensimmäistä kertaa, että okei. Mä tiesin, että meitä katsoo niin kuin korkea-arvoinen, tällainen niin kuin yhteiskunnallisessa korkeassa asemassa oleva yleisö, ja. Mä tiesin, että, että meitä kattoo niin paljon päätoimittajat katsoivat positiiveita ja, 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 arvelin, että myös niin tuomioistuimen laitoksissa. Ja mä tiesin, että poliitikot katsoo paljon. Ja, ja, ää, se nyt hullua että ka olla katsomatta niin toista näkökulmaa asioihin. Mm. Siis, et, et, vaikka sä esität, että et katso, mutta, yeah. mutta tota, se olisi niin kuin, että, sit, mun mielestä se olisi jo vähän niin kuin, yksinkertaista. No, mm. Silloin mä olin niin ekaa kertaa, että okei. Että et, tota, aika hieno homma. Ja, mm. ja, ja, mä menin tekemään toisen haastattelun ja totesin, että tästä pitää tehdä Dokkari ihmisoikeuselokuvana. Ja. Ja kyse on siis tästä vin joka oli niin kuin väitetysti Suomen suurin äh, talousrikospyramidi huijaus. Äh, Siitä ei ole tehty yhtään. Äh, elokuva, dokumenttielokuva eikä muutakaan. Eli tämän dokumenttielokuvan nimi on Vin Capita. Ja se tulee näillä näkymin ensi iltaan 8. maaliskuuta. Ja elokuvateatteriin, elokuvateatte, muutamaan elokuvateattereihin se lähtee siitä sitten seuraaviin elokuvateattereihin niin, että se pyörii niin kuin kevään, kevään eri puolilla Suomeen. Ja, ja, mulla on jotenkin sellainen kutina, että tästä tulee ihan, ihan tota merkittävä merkittävä paljon katsojia sisään vetävä teos, koska tässä käsitellään hyvin suppeesta näkökulmasta sitä asiaa, mutta se merkitys on ihmisoikeudet tässä maassa. Ja myöskin sitten niin kuin oikeuslaitoksen ja viranomaisten toiminta, kansainväliset lait, EU-laki, USA-laki, Iso-Britannian laki ja Suomen laki. Ja, ja tota mm, Mä oon tehnyt sen niin kuin oman, oman tiimin kanssa, jonka kanssa tässä ollaan tehty. Tehtiin jo edellistäkin leffaa osaksi, mutta sen jälkeen ollaan niin kuin 2016 tai 2015 jo lähtien, 2014 lähtien ollaan 10 vuotta ollaan tehty. Mulla on niin kuin hyvin, hyvin tota, tiivis ja, ja pieni työryhmä, jonka kanssa me tehdään näitä juttuja. Mm. Ja nyt päästiin tekemään. Niin kuin, uh, ja on, tekemään niin kuin taas kunnon se 75 minuuttinen dokkari ja, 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 mä voin kyllä sanoa, että, että tota, saa rahat takaisin, jos, jos ei tota, <laughs> voi tulla vaatii rahoja takaisin, jos ei, jos ei tyydytä, on nimittäin rajupätkä tulossa. Joo, joo. joo mä tosiaan näin sen, näin sen, leikkausversion eilen ja en halua nyt kyllä mitään niin pilata, että se kannattaa nähdä itse se dokkari, katsojien ja kuulijoiden, mutta niin herättää aika paljon kysymyksiä. Joo. Et mä, mä taisin Joo. sanoa sulle niinku ensimmäisenä se, että mitä tai et miksi. Joo. Et se on kyllä niinku tosi mielenkiintoinen. Joo, se on, tarko se on tarkoituskin, että se Joo. herättää kysymyksiä ja herättää keskustelua. Että et, Ja sen takia mä haluan niinku kunnioittaa tätä vanhaa, vanhaa niinku elokuvataiteen muotoa sillä lailla, että mä haluan tuoda se, se niin kuin elokuva teatteriin. Joo. Sen, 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 sen tämä oli itse asiassa leikkaajan idea, että, että, kunnioitetaan sitä taidemuotoa sillä lailla, että tuodaan se vaan niin kuin ja DVD julkaisuna ja sitten tuodaan DVD-julkaisuna myöhemmin, mutta ei ole mikään Netflix-leffa tai, mm. tai tota Amazon-leffa. Positeven tilaajat pääsee näkemään sen, Joo. sen ainoastaan niin kuin netissä ja siitä tuli mieleen, että positiiveen leffat pääsee näkemään myös korkein, tilat pääsee näkemään myös korkein oikeusleffan. <hä> ää, totta, 25. päivä helmikuuta lähtien, jossa päätähtenä on kuka muu kuin Antti <hä> joo, joo tämä on ihan mahtava juttu. Siis mä, mä, olin, mä, olin, melkein tuolilta pudota, kun sä tota, kerroit tästä, koska äh, katsojille ja kuulijoille vain kertoa. Se on tota, tällainen suomalainen indileffa, joka on. Oli tota... ylisen siis ihan todella rehellinen ja sydämellä tehty indileffa. Se on indileffa ja, ja, ja siis aika ajankohtaisia aiheita, siis tavallaan tämä kaikki tämä niin kuin tietoisuuden muutos ja kaikki tällainen, siis, siis ihan mahtavaa, se kuvattiin tosiaan 2006 ja se oli tuota pienessä tai ei niin pienessä, se oli Finkinon on levityksessä, siis ei, ei hirveän pitkään, mutta Joo. oli silleen, niin suurimmat kaupungit ja sitten DVDt oli myynnissä niin ympäri, ympäri Suomea anttiloiden. Niin tota. Joo. Ja multa on välillä, välillä, kysytty, että missä se on se leffa. Ja sit niinku, se on yksi semmoinen, että kun joku tulee sanomaan, mulle, että kiitos korkeimmasta oikeudesta, joo. niin se on semmoinen, että <laughs> Vähän niin joku, joku tota, räppärinä niin tietäisi jonkun niinku vanhan niin vinylin B-puolen niin 15 vuoden takaa, niin joo. silleen, tämä on kova juttu. Joo. Että niin. Joo, ihan mahtavaa, annatte Ollin leffalle ruutuaika. Joo, joo, se on, tulee kolmeksi viikoksi näkyviin, näkyviin tosiaan positiivinen tilajille ja 25. helmikuuta. Ja, ja tää, tosiaan tämä vinkapitä elokuva tulee 8.3. teattereihin ja, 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 tulee sitten vähän myöhemmin Positeven tilajille, mutta se tulee vain muutamaksi päiväksi katsottavaksi ja sitten, siitä se poistuu. Että et siitä ei jää niin online-kopiota ainakaan toistaiseksi. Katsotaan sitten joskus. Okei. Okay joskus tulevaisuudessa, mutta kyllä se, kyllä se niin kuin on itselle sellainen, sellainen tota, mm. tämä, tämä niin kuin dokumenttielokuvan teko on sellainen todella paljon uh, niin kuin tyydytystä aiheuttava prosessi, että siinä, saa, siinä pääsee niin kuin, uh, Siis, siis, se on niin formaatti, missä pääsee, kun sä pääset kertomaan tarinan. Mm. Pääset kertomaan tarinan ja, ja, nimenomaan niin, että mä itse tuotan ja itse ohjaan. Äh, tässä oli tietysti tässä, nyt tässä dokkarissa oli myös äh, muitakin tuottajia, mutta, mutta on niin kuin, äh, posi posi -TV on siinä tuottajana ja minä olen siinä tuottajana, yhtenä tuottajana. Eli, eli pääsee niin itse määräämään, mitä tekee ja sitten miten tekee oman työryhmän kanssa pääsee, pääsee niin kuin tekemään vapaasti. Joo. Ja. mä en ole tietysti muita leffoja tehnykään tai muita sisältöjä tehnytkään kuin itse tuottamia ja itse ohjaamia. Että, että, niin mä en osaa kuvitella olevani sellaisessa positiossa, missä mä olisin niin kuin vaikka palkkaohjaajana. Ja. tai osaan kuvitella, mutta en mä tiedä, onko sillä todellisuuden kanssa mitään tekemistä. Uh -huh. että et, et mun pitää päästä niinku itse päättämään, mitä mä teen ja sitten itse ohjaamaan, että mitä siitä niinku tulee. Muuten, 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 mä luulen, että se rupeaa ehkä ahdistamaan, jos, jos sieltä rupeaa tulemaan niinku ulkopuolisia rajoitteita. Joo. Niin, toi ihan sellainen tapa niinku säilyttää se mm. oma, oma, vapaus ja ne. itsenäisyys siinä, siinä, tekemisessä niin kaiken tavoin. Joo. Joo. Mä tuossa kurkkaan kello. Me ollaan tosiaan kohta kaksi ja puoli tuntia juteltu, niin tämä on mm. ihan, ihan hyvä, hyvä mittainen juttu tuokio. Joo. Ja paljon saatu käytyä kaikkea läpi tässä, mutta mullahan tässä podcastissa on tosiaan kaksi kysymystä. On toi aloitus ja sitten on tämä lopetus. Ja mä voisin vielä kysyä sulta, että onko sulla jotain niin kuin ajatuksia tai niin kuin mietteitä, tai jotain, mitä sä haluaisit vielä sanoa tän podcastin katselijoille ja kuuntelijoille, vai onko pajatsot tyhjänä jo tässä no ei kohtaa? Se, ei ei, vasta ruvettiin lämmittelemään, mutta tuota, tuota, kyllä, kyllä se, kyllä se niin kuin tiivistyy niihin, niihin PosiTVn uutisten loppusanoihin, että pitäkää mieli myönteisenä ja yhdessä olemme voittamattomia, että jutellaan sitten. Se, se, on, niinku, on niin kuin tärkeää, että tässä mei meidän mieli on niinku jatkuvien psykologisten operaatioiden kohteena ja just se, että, että pidetään mieli myönteisenä ja yhde, niin kuin yhdessä ollaan voittamattomia. Että, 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 tässä, tässä niin kuin ka kaikki tässä niin kuin kasvetaan koko ajan ja, ja, ja tota, mä luulen, että nyt on sellainen niin kuin ekaluokka ehkä käyty. Ja, <lulun> ja, kyllä. Että, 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 että niin kuin, kyllä. Että lähdetään yhdessä tokalle luokalle tästä, tästä tavalla, että, joo, että joo. tämä, tämä niin 2020-luku on, niin kuin, jos näytät, että on olla, ollaan, nyt valmistettu ekalta luokalta ja lähdetään nyt sitten tokalle. Että, niin, <lulun> niin, niin. Ei ihan kaikki uutta <lulun> niin, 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 Joo, näin <lulun> se on. Näin se on, mutta nämä, nämä on todella hyvät niin kuin terveiset et, tuonne et, ihmisille. Et, et, jos, jos mä kuin sen verran lisään siihen, että mulla on... Niin kuin, Moni on kysynyt sen, että koska sä oot herännyt tai jotain muita, mä en tiedä, jos mä vieläkään herännyt tai mitä se ylipäätään <tostaa> tarkoittaa. Mutta merkityksellinen itselle oli, oli Kiti Ihan Muoltilan elokuva 2012, jonka, jonka pääsin näkemään vuonna 2012, jossa hän pääsi ensimmäisenä tota, journalistina tai, tai dokkari tekijänä niin haastattelemaan alkuperäisheimoja ympäri maailmaa. Ja. Seitsemän alkuperäisheimoa ja kaikki nämä eri eli eri aikakäsityksessä ja, ja tästä dokkaristakin ilmi, että mulle kävi siitä ihan selvästi ilmi, että tämä, tämä aikakin on konstruktio ja aika ei Joo, ole jo. olemassa ja tavallaan että se oli sellainen niin kuin ratkaiseva, ratkaiseva ajatus ja se on, se on niin kuin sellainen tärkeä muistaa, että se on ehkä niistä konstruktioista ja valheista se suurin, että ei olla sen ajan orjaa. että mennään kakkoselle ja katsotaan, mitä tapahtuu seuraavalla luokalla. Ihan ehdottomasti. <laughs> ihan ehdottomasti. Ja tota, katsojia ja kuulijoitahan mä voisin muistutella, että jos sä oot tykännyt tästä mun ja Ilkan juttutuokiosta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos sä tykkäsit tästä keskustelusta ja koit nämä teemat tärkeiksi, niin laita tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Ja kiitos Ille. – Kiitos Antti. Oikeasti, siis sen... ihan, ihan mahtavaa juttu ja meillä nyt olisi riittänyt tätä aihetta. Et sä nyt sanoit, että vastahan tässä lämmiteltiin, Joo. että niin Joo. saatiin nämä niin, kun, niin kun mekin. No nelikymppiset, niin silleen, Lille. nyt rupeaa lämmiteltyä, että kohta kyllä, voi alkaa treenaamaan. <laughs> Mutta tota, ehkä meidän pitää ottaa part kakkonen sitten eh, jossain kohtaa. Ehkä niin. me jossain vaiheessa katsotaan kakkosluokan kuulemisia sitten. Tehdään Je, tälle. tälle. Mutta hei, kiitoksia katsojat ja kuulijat ja palataan seuraavan podcastin merkeissä. Moi moi. Moraa.